Tadam! Rahapodin jakso 347 nyt meidän paras arvaus tässä näin, ja siitä ei nyt saa Volvoon mallia millään tekemälläkään, mutta niin kuin huomaatte, niin istumme taas Miikan kanssa tässä yhdellä laidalla, ja se tarkoittaa sitä, että meillä on täällä tänään meitä järisyttävämpi, mahtavampi vieras. Otetaanko tämä uusiksi? Ei missään nimessä. Mitä Rahapodi sanoo, ei oteta uusiksi. Ei oteta, ei. Hei, tosiaan, tervetuloa Mika Niemelä, valtiovarainministeriö budjettipäällikkö. Hienoa, että pääsit tänne Rahapodin studioon. Kiitoksia ja hyvää huomenta. Huomenta. Ja sä oot tosiaan ollut kaivattu vieras. Me ollaan yritetty saada sut tänne ainakin tämän vuoden ajan. Mutta aina totta kai tullut mieleen, että nyt kysytään pikaa tänne, kun on ollut jotain ajankohtaista, johon sullakin, joka on johtanut siihen, että sulla on ollut työpöytä täynnä. Niin se on hallitusneuvottelut, budjettiriihi, kaikennäköiset muut kuviot. No, nämä imee sut ihan täysin sinne. Joo, kyllä se hyvin kokonaisvaltaista on, että silloin kun valmistaudutaan budjettiriiheen, niin siinä kyllä muutama viikko ennen riihtä, niin ollaan aika pitkälle työtehtävissä kiinni ja tuo jälkikasvun näkeminen jää vähän vähemmälle ja toki niin kuin hallitusneuvottelussakin, niin ne tietysti kesti tällä kerralla niin muutaman kuukauden ja kyllä siellä tuli aika paljon aikaa vietettyä sitten, että melkein harva se päivä oli. Säätytalo tuli tutuksi. Kyllä Säätytalo on aiemmiltakin kerralta tietysti tuttu ja monessa muussakin, mutta ehkä nyt niin kuin uudessa roolissa, kun on nyt reilun vuoden päivät ollut budjettipäällikkönä, niin nyt sitten oli vähän enemmän siellä istumista ja mielenkiintoisia aikoja ja varmasti sieltä niiltä pohjilta on hyvä jatkaa tätä nelivuotiskautta eteenpäin. No mitäs just vuosi sitten, niin moni ihmetteli, kun A-studio tuli ihan tuore hahmo sillä niin kuin kaapista ovenkarmit rymisten ulos ja kertoo siellä sitten, että nyt valtiovarainministeriö on päättänyt, että nyt tarvitaan leikkauslista ja 9 miljardia ja tästä kohdasta otetaan ne. Moni ihmetteli, että mitä ihmettä. Kuka tämä on ja mistä se tulee? Kuka tämä on ja mistä tulee ja miten se voi tämmöisellä itsevarmuudella sanoa, että valtiovarainministeriö on päättänyt ja eikö poliitikot, eikö ne ole yleensä, jotka sopii nämä hommat, niin mistä sä tulit ja millä agendalla ja kerro vähän itsestä sitten taustaa. Joo. No taustahan mulla on aina pitää muistaa ne synnyn sijat ja konnut tuolta Itä-Suomesta, eli mä oon Lieksasta lähtöisin niin kuin moni muukin, koska Lieksa on ollut monia vuosia muuttotappiokunta, eli sieltä on tietysti paljon ihmisiä muutellut muualle ja sieltä päädyin sitten Turkuun opiskelemaan ja sieltä sitten muutama askeleen pienen kasvusijoitusyhtiön kautta niin tuonne virkamieheksi ja ennen kuin siirryn tänne valtiovarainministeriöön, niin mä olin parisenkymmentä vuotta tuolla työ- ja elinkeinoministeriössä, eli en tullut hirvittävän kaukaa sinne valtiovarainministeriöön, itse me tehtiin semmoinen videokin tuonne valtioneuvoston sisäiseen intranettiin, missä virkamies vaihtaa puolta ja kävelee yli kadun ja kävelin sen kadun yli, eli siirtymä oli vajaa 100 metriä sitten vanhalta toimistolta uuteen toimistoon ja mulla on semmoinen tausta, että mä oon tietysti niin kuin pitkään ollut budjettimaailmassa, tehnyt budjettiin liittyviä asioita siellä työ- ja elinkeinoministeriön ja sitä edeltävän kauppa- ja teollisuusministeriön puolella, eli siellä ihan 2000-luvun alusta lähtien, niin budjetti on kulkenut takataskussa ja sitten on ollut myös esimerkiksi omistajaohjaukseen paljon tehtäviä ja tulosohjaukseen liittyen, että aika laajasti päässyt onneksi katsomaan niin kuin valtionhallintoa sieltä sektoriministeriön puolelta ja sitten mulla oli semmoinen etuoikeus nuorena virkamiehenä, että mulla oli erittäin hyvä esimies, talousjohtaja Eero Murto, joka antoi mulle paljon vastuuta. Mulla oli erittäin hyvä kansliapäällikkö siellä, entinen budjettipäällikkö Erkki Virtanen, joka sitten tietysti myös kertoo aina välillä niitä budjettipäällikön aikaisia juttuja ja kyllä mä muistan nuorena kuunnelleeni niitä budjettipäällikön tai entisen budjettipäällikön kertomia tarinoita. Sotatarinoita. Siellä oli monen näköistä ja kyllähän se niin kuin kiehtoi se maailma, että kyllä mä niin kuin kyllä siinä jo nuorempana virkamiehenä. 20 vuotta sitten päätit, että tonne en päättänyt, että mä en suunnittele niin kuin mitään etukäteen, että mä elän hetkessä. Mutta kyllä mä totta kai niin kuin ajattelin mielessäni, että jos nämä asiat valtionhallinnossa kiinnostaa ja budjettiasiat kiinnostaa, niin tuo on kyllä varmasti semmoinen hyvin kiinnostava paikka kaikkinensa, että jos joskus tulee kohdalle ja kaikki tähdet sattuu kohilleen ja elämäntilanne sattuu kohilleen, niin mikä jottei nyt yritä tuonne hakea.
Ja silloin reilu vuosi sitten niin tähdet sattui sitten kohilleen, on yksityiselämä siinä kunnossa ja kaikkinensa ja tulin sitten valituksi tuonne ja enpä ole kyllä päivääkään enkä sekuntia katunut, että kyllä on ollut todella mielenkiintoinen 1,5 vuotta nyt sitten takana ja tietysti niin kuin oma rooli, niin kyllä siinä jo kun siirryin valtiovarainministeriöön, niin kun mua sinne rekrytoitiin, niin tuli selväksi, että pyritään nostamaan hieman tätä profiilia. Eli budjettipäällikköhän ei ole viime vuosina ihan hirvittävästi näkynyt tuolla julkisuudessa. Niin me mietittiin sitä, että hävisitkö jonkun sisäisen tämmöisen pitkän tikun vedon, että sulle jäi se lyhyt tikku ja Mika, sut laitetaan nyt sinne eetteriin kertomaan nämä saatanalliset säkeet, nämä 9 miljardia, mitkä pitää repiä jostain irti, että suolataan sut. Siinä ei ollut semmoista taustalla. Ei ollut, kyllä mun yksi kaverikin ehdotti kyllä ihan samaa, että kävikö sulla se huono säkä ja niin. Ei suinkaan. Että kyllä se siinä, että valtiovarainministeriössähän oli jo paljon valmistelua meneillään, kun mä sinne siirryin ja mä hyppäsin osin liikkuvaa junaa ja siitä se sitten lähti, että sinnehän tuli, kun meillä oli tämmöinen ensimmäinen työryhmäraportti, missä me ehdotettiin tämän julkisen talouden suunnittelujärjestelmän, jossa on siis hallituksen kehys 4 vuoden budjetti käytännössä ja siihen niin kuin uusia ajatuksia. Me julkistettiin se vuosi sitten syksyllä. Ja siitähän se oikeastaan se kierre lähti, että siinä me ehdotettiin niin kuin hieman tiukempia sääntöjä kuin menneellä vaalikaudella. Me opittiin siitä, meillä oli koronakriisi, meille tuli sitten Venäjän raukkamainen hyökkäyssota Ukrainaan, joka haastoi tätä meidän talouden suunnittelujärjestelmää valtion puolella. Niin sanotusta kehyksestä on pidetty aina ennen kiinni ja nyt se sitten jouduttiin rikkomaan muutaman kerran ja me työryhmänä sitten mietittiin uusia keinoja, että miten sitten pystyttäisiin niin kuin hieman paremmin tulevaisuudessa varautumaan näihin riskeihin ja ainahan tulee yllätyksiä ja sitten se sai yllättävän paljon näkyvyyttä siinä julkistuspäivänä ja sen jälkeen meiltä tuli virkamiespuheenvuoro, jossa tuotiin sitten joitakin ajatuksia, eli siinähän me tuotiin tämä 6+3 miljardia sopeutustarve 2 vaalikaudelle. Sitten samaan aikaisesti meillä oli käynnissä työtä meno- ja rakennekartoituksia ja verokartoituksen puolta, missä tuotiin sitten yksityiskohtaisempia toimenpiteitä ja kyllä niin kuin näiden niin kuin julkaisujen kauttahan se käytännössä se näkyvyyskin sitten rakentui ja totta kai on niin kuin hienoa, että me ollaan saatu näkyvyyttä. Pitää nyt muistaa, että on siellä valtiovarainministeriöllä on hieno asiantuntijaorganisaatio taustalla ja tietysti myös muitakin, jotka totta näkyy, kai. Että siellä on kansantalousosaston ylijohtaja Mikko Spolander ja kansliapäällikkö Majanen ja muut, jotka näkyy. Unohdetaan ne kaikki muut. Saat se stara. Siis kaikki katso siellä A-studiossa. Nyt kuka tämä uusi tukkajumala, joka astelee tänne studioon ja latelee nämä. Mutta tarkoittaako tämä nyt sitä, että tämä oli vähän niin kuin bottom up? Täältä virkamies lähtöisesti te keräsitte se 9 miljardia, se 6+3, eikä tullut mitään semmoista niinku taustaohjausta poliitikolta, että jotain tämän tyyppistä pitää vuotaa etukäteen tänne, että kuinka se oli? Se oli just näin, että se meni täysin virkamiesvalmisteluun, että ei meillä niinku poliittista ohjausta ollut laisinkaan. Ja se pitää tietysti vielä muistaa tähän, että mehän valmistellaan ja ehdotetaan asioita ja kyllä se sitten poliittinen puoli on mikä päättää. Että kyllä tässä niinku selkeä roolijako, että me tuodaan tämmöinen. Mutta salaa ette tuonut tätä kuitenkaan. Teillä oli kuitenkin Saarikko, oli teidän ministeri siihen aikaan, niin häneltä salassa tätä pakettia ei valmisteltu eikä tuotu eetteriin. Ei missään nimessä, kyllä me ministeri Saarikolle esiteltiin, että me pari kertaa niin kuin kyllä käytiin sitä läpi ja esiteltiin myös, että minkälaisia ajatuksia meillä täällä on, mutta semmoista niin kuin poliittista ohjausta niin ei suinkaan tullut, että me saatiin virkamiehenä tehdä sitä niin kuin pitääkin pystyä tekemään. Se on niin kuin pohja tuleviin ja tällä kertaa vielä tuleviin hallitusneuvotteluihin. Me pystyttiin tämmöinen niin kuin tarjotin, mehän puhuttiin tarjottimesta, että meillä olisi suinkaan tämmöistä, niin on välillä on tituleita, että on Niemelän lista ollut, niin ei ollut Niemelän listaa. Oli tämmöinen tarjotin, josta sitten poliittinen päätöksentekijä pystyy tekemään haluamansa. Buffetistakin on puhuttu, että lastataan sieltä sitten tarjottimelle just semmoinen lasti, kun on tekee mieli ja mikä maistuu sitten. Mutta siis tämä on mun mielestä äärimmäisen tervetullut muuvi valtiovarainministeriöltä sen takia, että silloin niin kuin asiantuntijat lyö pöytään niin kuin sen tarjottimen. Että jos se lähtee se aloite jostain muualta, niin se on ihan höttöä. Että tavallaan se, että niin kuin, näin se mun mielestä pitäisikin olla. Että asiantuntijat, jotka tietää ja osaa ne luvut, niin on niin kuin aloitteellinen näissä kuvioissa. Ja sanoo faktat, että hei, nyt on sellainen ihmeellisyys, että valtion budjetti on ylijäämäinen, että minne tungetaan rahaa. Ja nyt on taas ehkä sitten toisinpäin, että tämä on niin kuin
kroonisesti alijäämäinen, nyt tarvitsisi tehdä jotain. Ja koska se ohjaa sitten sitä keskustelua ja se keskustelu lähtee sitten niin kuin oikeille raiteille alusta lähtien. Että sen niin kuin tällaisena sivukommenttina. Että On ja tässä tietysti ehkä myös sitten niin kuin unohtuu se, että tämmöisiä samantyyppisiä menoja ja rakennekartoituksia, missä on listattu valtion menoja ja mihin niitä menee ja niin edespäin, niin niitä on tehty myös 4 vuotta sitten, niitä on tehty 8 vuotta sitten, mutta ei ne ihan samalla tavalla noussut sitten tänne tietysti päätöksenteon tueksi. Ja toki tässä nyt on se, että tämä aika huusi sitä, että niin kuin kaikki heräsi tuossa viime talvena siihen, että ei me ihan samalla tavalla voida jatkaa. Että jos me mietitään sitä omaa alkukautta silloin, kun ekoja kertoja rupesin puhumaan tästä meidän tilanteesta ja kuinka valtio ja julkinen talous velkaantuu ja jotakin tarvitsee tehdä, niin kyllä siinä kohti vielä tietyllä esimerkiksi poliittisella kentällä, niin tietyt tahot oli vielä hieman eri mieltä, että tarvitseeko tehdä jotakin vai eikö tarvitse, mutta sitten kun tultiin kohti eduskuntavaalia viime keväänä, niin kyllähän niin kuin konsensus oli siitä, että jotakin tarvitsee tehdä. Keinot totta kai sitten vaihtelee, että mikä se poliittinen ideologia on, niin sitten lähestytään hieman eri tavalla näitä asioita. Onko se oikea tulkinta, että niin kuin valtiovarainministeriö ja siinä niin katsotte ja tiimeinessä, niin katsotte niin kuin enemmänkin sitä, että minne rahat menee, että otetaan se niin kuin tulopuoli annettuna ja sitten mietitään, että miten saadaan rahat riittämään. Enemmänkin kuin se, että alkaisitte ehdottaa, että hei, että nyt täytyy investoida helkkaristi ydinreaktoreihin. No joo, kyllä se enemmän tietysti, totta kai me sitä tulopuolta katsotaan, sitten meillä on vero-osasto tietysti niin kuin vielä keskeinen toimija siellä, joo, että miten se verotus rakentuu ja tulopuoli siellä rakentuu. Totta kai meillä myös on tärkeää talouskasvu, että se hieman tässä niin kuin aina jää taka-alalle, että meitä niin kuin ajatellaan, että kun muistaakseni on muun muassa tituleerattu, kuinka VM rakastaa leikkaamista, niin mä oon hieman eri mieltä, että kun mun rakkauden kohteet on jossakin muualla kuin leikkaamisessa, että kyllähän meillekin on tärkeää se talouskasvu, että mitä paremmin me pystytään niin kuin mahdollistamaan se, että meillä on fiksuja investointeja, me pystytään budjetin kautta vauhdittamaan sitä talouskasvua ja me voidaan tehdä ja pystytään tekemään semmoisia sopeutustoimia, eli suoria leikkauksia taas sitten verojen kiristyksiä, jotka haittaa mahdollisimman vähän sitä talouskasvua. Niin sillä tavallahan me pärjätään, että kyllä tämä meidän tilanne kumminkin on semmoinen, että emme sillä pelkällä leikkaamisella ja verojen kiristämillä pärjätä, että meidän pitää pystyä myös luomaan sitä talouskasvua. No sitten täytyy heti alkuun kysyä sitä, että mitkä on niin kuin, millä tavoin valtiovarainministeriö tällä hetkellä, tai siis niin kuin, mikä on teidän näkemys siitä, että miten me saadaan kasvua tänne Suomeen? Mitkä on ne 3 bullettia? 3 bullettia. No kyllä tietysti, niin kuin, no nythän suhdannetilanne on hieman hankalaa. Totta kai, että tästä pitää meidän päästä niin kuin jollakin tavalla eteenpäin. Ja tietysti me jaetaan se konsensus, mikä nyt yleensäkin yhteiskunnassa jaetaan, että tutkimus- ja kehittämistoimintaan tulee panostaa ja meidän pitää huolehtia niistä tulevaisuuden kasvutarinoista. No se ei meitä vielä niin kuin ihan hetkessä vie eteenpäin, että se on hieman pidemmässä puussa, mutta meillähän on nyt sitten taustalla ja voimassa tuommoinen tutkimus- ja kehitystoiminnan uusi lainsäädäntö, joka takaa sitten sen, että me mennään tässä tulevina vuosina niin koko ajan lainmukaisesti niin kuin tutkimus- ja kehitystoiminnan rahoituksessa eteenpäin. Sillä tavalla, että valtio panostaa sinne jonkun sivuun ja sitten toivottavasti sitä kautta pystytään vivuttamaan sitä yksityistä rahoitusta niin sinne tutkimus- ja kehittämistoimintaan. Sitten tietysti niin kuin on näin, että totta kai tämä niin kuin työmarkkina pitää saada toimimaan juuri sillä tavalla, niin kuin nyt on niin kuin myös hallitusohjelmassa panostettu. Tehdään paljon niin kuin työmarkkinoihin liittyviä uudistuksia siten, että ihmisten on kannattavaa ottaa työtä vastaan, ihmiset työllistyy. Se on tietysti tärkeää, että kyllä se niin kuin, mitä parempi työllisyys meillä on ja ihmiset löytää työpaikkaa, niin sitä enemmän julkinen talous kiittää ja kumartaa. Eli se generoi meille sitä hyvinvointia sinne julkiselle. Ja sä oot nyt virkamies, niin tämä ei ollut poliittinen kanta, vaan tämä on niinku ihan niinku asiantuntijan tarvitaan niinku uudistuksia. Ja keppiä vai porkkanaa? Sekä että varmasti. Että kumpaa enemmän? Niinku, no sanotaan, että en mä nyt lähde tässä kohti vielä keppiä ja porkkanaa arvottamaan sen, kun se täytyy olla niinku tasapainossa. Että kyllähän se tietysti nyt, jos katsoo tätä vaalikautta nyt vaan ihan objektiivisesti ajatellaan ja katsotaan niinku hallitusohjelmaa, niin siellä nyt tietysti hieman enemmän se keppi korostuu, mutta tästä niin kuin toimet rakentuu eteenpäin, että
uskon, että molempia tarvitaan kaiken kaikkiaan. Ja tietysti sitten tullaan siihen, en tiedä monesko pointti on jo menossa, niin kyllä meidän tietysti niin kuin investointiympäristöstä pitää huolta, ja siihen tietysti kuuluu tuo työvoima, että meillä on osaavaa työvoimaa, sitten että meillä on luvitusjärjestelmät kunnossa, sitten että meillä on yleensäkin fiksua investoja, meidän verotus on sillä tasolla, että tänne on järkevää tulla. Niin edespäin. Puhutaanko nyt niinku ulkomaisten suorista investoinneista vai kotimaisista? Sekä että tietysti, että kyllähän meillä niinku nyt on sinällänsä, kun katsoo, katsotaan vaikka Elinkeinoelämän keskusliiton niinku investointitilastoa, siellä taitaa se 200 miljoonaa euroa erinäköisiä investointeja listassa, niin ne kaikki ei tule toteutumaan tietenkään, mutta sillä on paljon niinku uusiutuvaa energiaan liittyviä, on ne sitten tuulivoimaan liittyviä, vetyyn liittyviä asioita tai muita niin kyllä me niitä pystyy saamaan sitten eteenpäin sillä tavalla, että ne oikeasti realisoituu kaiken kaikkiaan. Sitten meillä on tietysti niin kuin tiettyjä tämmöisiä nousevia tai osin vanhoja aloja, kun ajatellaan vaikka, että mitä tänään tai eilen uutisoitiin ja tänään kirjoiteltiin tuolla lehdissä, eräs toimija katselee akkutehtaan paikkaa tänne Suomeen, että kyllä meillä niin kuin täällä meillä on paljon vahvuuksia, esimerkiksi meillä on mineraalia ja meillä on kumminkin kohtuullisen järkevä hintaista sähköä, toimiva yhteiskunta, niin voi olla, että meillä on paljon sellaisia etuja, että meidän täytyy sitten pystyä tämmöisiä uusia teollisuuden aloja tänne synnyttämään. Taitaa olla se sama taho, joka katselee sitä akkutehtaa paikkaan about samasta maasta, missä ne hukkas ankkuri just tuonne Suomenlahdelle, että voi olla, että siinä voi olla pieniä hikappeja tässä matkan varrella. Mutta toivotaan parasta. Totta kai. Ja tässähän nyt niin kuin valitettavan huono kaivoslaki on tulossa voimaan, mutta että niin kuin periaatteessa niin kuin totesit, niin Suomessahan on kaikki edellytykset niin kuin nimenomaan tähän akkutuotantoon. Ja EUlla on nyt iso hinku kasvattaa omavaraisuutta 3% 10% vuoteen 30 mennessä. Niin tässä oli Suomalla nyt sitten sellainen 1000 taalan paikka sanoa, että joo, että tervetuloa vaan, että hoidetaan luvitukset nopeasti ja kaikki tänne vaan, mutta ympäristöhaitat hoidetaan paremmin kuin tähän mennessä ja täältä ei viedä raaka-aineita, vaan täältä viedään pelkästään raaka-aineista valmistettuja lopputuotteita, joten me saadaan niin kuin suurempi siivu tästä jalostusarvosta jäämään Suomeen. Eli sehän kasvattaa sitten Suomen vientiä. Eli meidän pitää vaan vaatia, että Applet ja Teslat ja muut, että tulkaa tänne, tehkää akkuja, tehkää mitä ikinä, mutta täältä ei lähde yksikään mineraalin pala sellaisenaan jossain konttilaivassa tai rahtilaivassa, että pelkästään loppuun jalostettuja juttuja, niin sillähän me saataisiin jäätävä määrä suoria investointeja ensinnäkin tänne, ja tämä nyt on sattumoisin mun lempilapsi, mä yritän niin kuin välttää paasaamista, mutta kuitenkin, niin sehän, eikö tämä nyt olisi sellainen niin kuin sydämen defibrillaattori, joka niin kuin pamauttaisi niin kuin Suomen talouden niin kuin käyntiin, jos mikä. Ai Suomi-neidon käyntiin sitten vai? Niin. Sillä? Joo, siis suorat investoinnit, ja tässähän olisi tällainen mahdollisuus, että jos me osattaisiin vähän niin kuin ajatella itseämme tavallaan. On, ja se on juuri näin, että meillä on tietysti niin kuin mineraaleja paljon täällä yhteiskunnassa, ja me ollaan niitä käytännössä juuri näin, että me ollaan tähän asti niitä rahdattu täältä jonnekin jollakin tietyllä hinnalla. Ja ensin puuta ja sitten mineraaleja. Sitten tässä on kumminkin mahdollisuus nostaa sitä jalostusastetta. Meillä on siis paljon hyviä aiheita tuolla meneillään, että valtiollahan on tämmöinen Suomen Malmijalostus Oy on tämmöinen erityistehtävä yhtiö, joka pyrkii sitten houkuttelemaan näitä investointeja Suomeen, ja tuolla on paljon prosessissa eli valmistelussa olevia asioita. Joko tämä eilen julkistettu akkutehdas on yksi niin kuin kokonaisuus, mikä tietysti niin kuin on suunnannut ulkomailta katseet tänne. Kyllä firma on samasta maasta kuin mistä ankkuri tuolta löytyi tuosta hieman etelämästä. Eli tarkoittaa vaan sitä, että totta kai näin pitää tarkastella läpi ja katsoa huolella sitten, kun mietitään, että miten jatkoaskeleet menee. Meillä on myös paljon katodi- ja anodi-asioita meneillään, ja katodi ja anodi taitaa olla näitä niin kuin akkutehtaan esiasteita. Eli kumminkin tätä jalostusarvoa nostetaan ylöspäin. Ja tässäkin on sitten niin kuin mielenkiintoista muistella, jos mennään niin kuin tuosta 10 vuotta taaksepäin, ja meillä oli tuommoinen Talvivaaran kaivos tuolla
Sotkamossa ja sitähän kovasti oltiin laittamassa silloin kiinni ja siellä sattui todella valitettavia tapahtumia. Silloin niin kuin muistetaan, että vettä oli kaivoksessa aika paljon ja sitä valui sitten ympäristöön ja se on todella valitettavaa, mutta sitten valtio otti sen yli ja siinä oli niin kuin kiikun kaakun, että linjataanko sitten poliittisen päätöksentekijän taholta, että laitetaanko kiinni vai jatketaanko toimintaa ja itse olin sitä kannalla alussa hetken aikaa, että tämä kyllä joutaa niin kuin lappuluukulle, mutta muistan muuttaneeni kantaa siinä matkan varrella ja myös sitten päätöksentekijöille perustelleeni niitä kollegoiden kanssa, että miksi on hyvä jatkaa. Ja kyllä kun katsoo nyt sitten, että mitä materiaalia sieltä Sotkamon suunnalta tulee ja miettii, mitä materiaalia me tarvitaan tähän yhteiskunnan sähköstämiseen ja muutokseen, niin kyllähän se yhtälö pelaa. Onneksi me teimme silloin fiksuja päätöksiä. Hyvä. Me halutaan selvittää täällä. Meidän nuoremmat kuulijat, niin ne etenkin haluaisi tietää, että minkä takia Suomi on nyt tässä jamassa, mitä näillä kaikilla hankkeilla yritetään nyt niin sanotusti uudelleen käynnistää. Joo, että jos me otetaan tällainen draamankaari, että tässä oli nyt niinku tavallaan nämä niinku miten me saataisiin niinku enemmän tekemistä tänne, niin nyt otetaan tämä niinku syyt, miksi me ollaan tässä, ja sitten päästään niihin toimenpiteisiin, mikä olisi niin kuin sun 3 bullettia tietenkin, että miten me hoidetaan tämä Suomi-neito tästä terminaalivaiheesta niin kuin takaisin jaloilleen. Niin, että sä oot varmaan tutkinut lukuja tässä vuosien varrella. Joo, ja on puhuttu siitä, että edellisestä finanssikriisistä asti niin jotain meni vikaan Suomessa. Et kun monet muut maat niin toipu siitä ja jatko matkaa, mutta Suomi jäi kyntämään. Suomi-neito jäi niin kuin kroonisesti alijäämäiseksi, etenkin budjettimielessä. Eli meidän tulot ja menot ei kohtaa enää samalla tavalla. Että aikaisemmin me oltiin tämmöinen vientimaa, me vietiin paljon täällä ja sitten jäi sitä ylijäämää siitä jaettavaksi täällä. Mutta jos jostain syystä jotain nyt tapahtui tässä sen jälkeen. Niin ja myöskin taloudessa muutenkin, niin se niin kuin alijäämä on niin kuin ollut kiihtyvä. Tarkoittaa sitä, että me tuodaan enemmän Suomeen kuin mitä me viedään, niin se tarkoittaa sitä, että me eletään niin kuin luottokortilla koko ajan myöskin niin kuin taloudessa muutenkin. Ja ehkä vielä se, että nyt sä tulit sieltä kaapista ryminällä ulos, kerrot, että nyt kun tehdään nämä muutokset, nämä leikkaukset, ehkä rakennemuutokset, niin sitten homma lähtee rokkaamaan. Että meillä oli nyt viimeiset 4 vuotta niin karikoidusti 4 miljardia valtiontalous pakkasella. Ja nyt me oltiin silleen, että nyt tulee pelastaja, siis ei tarkoita sua vaan sitten, että kun tulee nyt semmoiset poliitikot, jotka miettii näitä asioita uudestaan, niin laittaa sen kondikseen, niin nyt se varmasti puolittuu tai jotain muuta, mutta viimeisimmät tiedot, että se vaan kasvaa, vaikka näitä leikkauksia tehdään, että mitä siellä oikeasti tapahtuu, että niin selitä nyt tämä, että miksi Suomi-neito on tässä jamassa, kun se on tällä hetkellä. Paljon meillä olikaan sitä aikaa. Kyllä meillä on aikaa. Meillä on aikaa, seikkaillaan vähän tässä maailmassa ja tietysti niin kuin, jos hieman historiasta tulee tähän päivään ja sitten miettii, että mihin meidän pitäisi mennä, niin tietysti historiassa se, että sieltä finanssikriisistä 2008 lähtien juuri näin, että me on eletty velaksi ja tietysti siihen mennessä niin me oltiin eletty Nokia hyviä vuosia, eli kyllä se, niin kuin se Nokia kantoi meitä aika paljonkin. Ja Yksi firma ja sen ympärille tietysti niin kuin muodostunut niin kuin osaamiskeskittymät ja sitten tuli finanssikriisi ja tietysti Nokialla meni miten meni ja emme oikein koskaan siitä niin kuin toivottu riittävän hyvin. Ei meille ole tullut semmoisia uusia menestystarinoita tänne ja samaan aikaisesti me sitten on kumminkin meidän käytännössä tuo julkisen talouden rakenne ja budjetin rakenne ja ne menoerot, niin ne on pysynyt hyvin pitkälti samanlaisena. Eli et siellä ei ole semmoista niinku rakenteellista uudistamista tapahtunut, vaikka meillä on niinku osin tätä tulopohjaa sieltä tippunut pois. Ja sitten jos me katsotaan sieltä 2008 vuodesta lähtien tähän mennessä, tätä 15 vuotta, mä oon muuten aina käyttänyt sitä esimerkkiä, että mun vanhemmainen tytär syntyi 2008 vuonna ja hän ei ole nähnyt vielä ylijäämästä valtiontaloutta ja saa nähdä sitten, että tuleeko ikinä näkemään niin, että missä vaiheessa on sitten semmoinen hetki, että näkee IMF tulee ja kertoo, että nyt laitetaan asiat, mustapukuiset miehet tai naiset tulee ja laittaa meidän kondikseen, mutta ja sieltä lähtihän me ollaan itse asiassa niin kuin aika heikossa talouskasvun periodilla oltu tämä 15 vuotta, että siellä on muutama semmoinen
semmoinen kohtuullisen hyvä talouskasvun vuosi, mutta yleensä niitä on edeltänyt sitten hyvin negatiivinen, kuten esimerkiksi korona, sukellettiin alaspäin, sitten kasvettiin hieman seuraavana. Muutenhan me ollaan tallattu semmoista reilua prosenttia. Johtuuko se siitä, että nämä poliitikko sanonut, että hei, otetaan 2 pinnan tai 3 pinnan talouskasvu, se maksaa velat ja mitoitetaan menot sen mukaan, jos talouskasvu ei tullut. Se on ollut sillä tavalla, että sitä on vain toivottu, mutta ne toimenpiteet tai mikä ikinä siellä taustalla on ollutkaan, ne ei ole johdattanut meitä minkäännäköisellä kasvupolulle. Niin. On se osin varmasti niin kuin perustunut siihen kasvun tematiikkaan, että on pyritty siihen, että no hei toivotaan, että kasvetaan hieman ennustettua nopeammin. Ja että osin varmasti näin. No sitten tietysti sekin on hyvä kysymys, että no miksi näin sitten on ollut, että meidän firmoilla niin ei ole mennyt ihan niin hyvin kuin vaikka naapurimaassa on mennyt, meidän tuottavuus ei ole kehittynyt riittävän hyvin ja niin edespäin. Mä oon väärä ihminen niitä syitä analysoimaan, niihin on tietysti niin kuin monia. Se on rahapuolissa todettu moneen otteeseen, että tuottavuuden kasvu on talouden ydintä. Kyllä. Ja tuottavuus ei kasva, ellei tehdä investointeja. Et siinä se niin kuin käytännössä on, että Suomeen ei tehdä investointeja sen takia, että täällä ei ole tekijöitä. Ja täällä ei ole tekijöitä sen takia, että tänne ei kannata tuoda maailmalta tekijöitä, koska meillä on niin kova verotus. Näin me ollaan se paalotettu. No, siinä on hyviä syitä ja juuri viitaten tuossa äsken, kun juteltiin investoinneista, niin juuri näin. Sitten jos niin kuin mietitään sitä, että no mikäs meillä ne niin kuin taustalla olevat ongelmat, niin se on tietysti tämä meidän niin kuin demografinen rakenne, että me vanhennuttammekin, teillekin tulee joka vuosi se vuosi lisää mittaria, ei olla enää nuoria sankareita kukaan meistä, ja samaan aikaisesti sitten nuoret ikäluokat pienentyy tuolla, ja tämä on äärimmäisen epäedullinen rakenne. Martin kävi just Japanissa, ja tiedätkö, siellä niin kuin hommat rokkaa ihan täysin. Siis Singaporessa, mutta siellä oli niin kuin Japanin eksperttien kanssa puhumassa, ja siellä oikeasti Japanissa niin viimeiset 10 vuotta, niin sehän niinku suoraan niinku ylöspäin nousukiitoa siellä. Pitkän tämmöisen samanlaisen Via Dolorosa jälkeen, mitä Suomessakin on ollut. Ja siellä se demografiset tekijät, niin ne on ihan toisen levelillä kuin Suomessa, että ei sekään välttämättä nyt kelpaa meille syyksi. Joo, ei, ja siis se on ja siellä on osatekijänä on se, että naiset on kasvavassa määrin tullut työelämään kiinni. Se on ollut valtava muutos tämän samaisen 10 vuoden aikana, mutta anyways. Joo, ja siis onhan Japanin ja Suomen samantyyppisiä siis demografinen rakenne, että molemmilla meillä on ne niin kuin 40-luvulta taustat siellä meidän niin kuin yhteiskunnassamme, ja mä en ole Japanin asiantuntija, mitä silloin on tehty oikein, mutta sen muistan joskus nuorena junnuna käyneen katsomassa Japanissa, kun sinne vietiin terveysteknologiaa Suomesta juuri tätä varten, että heillä on tulossa ongelma syliin, ja he halusivat lähteä sitä ratkomaan, että en tiedä, ollaanko me suomalaiset sitten oltu ratkaisemassa tätä heidän ongelmaansa. Mutta joka tapauksessa niin tämä tietysti niin kuin haastaa meitä kaikkinensa, että ne meidän ikäsidonnaiset menot, totta kai kun ihmisille tulee lisää ikää ja yhteiskuntamme vanhentuu, niin ne kasvaa ne meidän ikäsidonnaiset menot, ja samaan aikaisesti meidän työvoima täällä pienenee, eli toisin sanoen tarvitsemme ulkomaista työvoimaa ihan ehdottomasti tänne. Me tarvitaan ulkomaalaisia osaajia, että me pystytään tämä meidän paletti pitämään kasassa. Entä euro? Onko se ollut liian kallis meille? Et jos meillä olisi ollut Suomi, tämä on niin ehkä vähän tulenarka aihe, mutta voihan sen ihan todeta, että jos Suomella niin talous on polkenut paikallaan viimeiset 15 vuotta, niin olisihan se saanut vetoapua siitä, että meidän markka olisi heikentynyt ja meidän tuotteet ja palvelut halventunut ulkomaalaisten silmillä katsottuna. No joo, jos leikiteltäisiin tuommoisella ajatuksella, niin kyllä juuri näin, mutta kyllä se varmasti oikein veto oli meidän mennä tuonne euroon mukaan ja pysyä tässä kokonaisuudessa. Mutta jos leikitellään ajatuksilla, niin näinhän se oli. Sitten meillä on sitten erilaiset instrumentit käytössä, ja ehkäpä me ei sitten olla ihan kaikkea vielä tunnistettukaan. Että mutta sehän laittaa painetta niihin rakenteellisiin muutoksiin, kyllä. Ja se korostaa sitä tarvetta, että niiden rakenteellisia muutoksia on pakko viedä läpi, koska kun meillä ei ole sitä heiluvaa niin kuin heikentyvää omaa valuuttaa silloin, kun meidän talous alkaa yskimään, niin meidän on pakko niin kuin ajaa niitä
vaikeita poliittisia rakenteellisia muutospäätöksiä läpi. Kyllä just näin, että kyllä meidän pitää niin kuin muuttaa tässä yhteiskunnassa asioita, että ei meidän niin kuin menot ja tulot, meidän niin kuin nykyinen rakenne, miten meidän tulot kertyy ja meidän nykyinen rakenne, mitä hyvinvointiyhteiskunnan palveluita me rahoitetaan, niin se on, niin kuin tiedämme, niin se ei ole balanssissa ja se ei tule balanssiin ilman, että me tehdään rakenteellisia muutoksia. Tästä tullaan tietysti vähän siihen, että edelleenkin meillä on yli 10 miljardia velkaa. Ensi vuoden budjetissa on 11 miljardia alijäämäinen pikkusen reipas ja sitten vaalikauden viimeinen vuosi näyttää tällä hetkellä reilulta 10 miljardilta. Eli että muuttuko mikään, niin kuin äsken tuossa Siis meinaat sä oikeasti, että me vedetään 10, niin kuin hehtarilukemaltaan 10 miljardin velat 4 vuotta putkea tässä peräkanaa? No siis tällä hetkellä se niin kuin näyttää siltä, mutta tässä on hyvä... kestävyysvaje on sitä luokkaa. Joo, mutta tässä on niin kuin hyvä niin kuin muistaa muutama juttu, että nyt ensinnäkin kun hallitusohjelmassa päätettiin tästä 6 miljardin euron sopeutuspaketista tälle vaalikaudelle, niin sehän rakentuu 4 miljardista näitä suoria säästötoimenpiteitä nettomääräisesti ja sitten noin 2 miljardista niin työllisyyttä vahvistavista niin kuin rakennetoimista. Ja nyt kun me katsotaan tätä meidän palettiin niin kuin ja arvioi tähän alijäämälle niin kuin 4 vuodelle, niin nyt se näyttää siltä, että se siellä viimeisenä vuonna on se reilu 10 miljardia, mutta kun tässä ei vielä ole pystytty huomioimaan sitä rakenteellisten toimien purevuutta, eli sitten kun ne 2 miljardia siellä toivottavasti tulee ja me ollaan todennettu niin kuin valtiovarainministerinä niistä niin kuin merkittävää osa, niin kun niitä todennettuja toimia tulee ja sitä kautta sitä hyötyä, meidän verotulot kasvaa, meidän työttömyysturvaan liittyvät ja työttömyyteen liittyvät menot pienenee, niin sitä kautta me tietysti niin kuin saadaan julkiseen talouteen parempaa tulosta kuin miltä se nyt näyttää. Eli tätä ei ole vielä voitu huomioida noissa numeroissa. No sitten meillä on myös semmoinen asia siellä kuin hyvinvointialueiden omat toimenpiteet. Meillä juuri aloitti hyvinvointialueet toimintansa. Heille on myös ladattu tämmöinen lähes miljardin euron niin kuin oman tuottavuuden kasvu, mikä on kyllä riski kaikkinensa vielä näille alijäämän luvuille. Varsinkin kun niillä ei mitään kannustinta olla tuottavia. Se on niin kuin hankala yhtälö kaikkinensa, mutta nyt tietysti pitää myös muistaa, että hyvinvointialueet on toiminut vasta 10 kuukautta kohta että tässä niin kuin varmasti monet asiat, niin monesta asioista opitaan. Ja budjetit on isosti paukkunut jo nyt. No nyt on hieman, juurihan tuli tuossa niin kuin uutisia, että ja tällä hetkellähän niin kuin näyttää siltä, että se alijäämä on semmoista miljardin euron luokkaa nyt hyvinvointialueella tänä vuonna, ja tähän järjestelmään ja mekanismiaan liittyy semmoinen, että valtio sitten 25 vuonna niin jälkijättöisesti korjaa tämä alijäämä, eli laittaa sen miljardin euroa sitten vuonna 2025 tuonne hyvinvointialueelle. Voitko selittää nyt, että tuleeko se laista vai mistä se on sitten, että periaatteessa on niin kuin näihin ikäsidonnaisiin menoihin, mitkä sote-alueellakin on, niin onko siellä niin kuin avoin shekki käyttää sitä rahaa ihan miten vaan? Sillä tavalla, että miksei vaan niin kuin vedetä, niin kuin, että sulla on se tietty budjetti. Nyt me on niin kuin, puhutaan budjetista. Budjetti on vaikka jollekin hyvinvointialueelle miljardi, niin tehkää sen budjetin sisällä jotain niin kuin allokointeja. Mahdollisimman järkevää. Niin, että jos joltakin porukalta poistetaan hammashoidot, niin sitten poistetaan. Jos joku ikäluokan jälkeen jotain leikkauksia ei tehdä, niin ei tehdä sitten. Vai onko se niin, että nämä on niin lakisääteisiä? Niin, onko vaan niin pakko ja sitten ollaan tietysti silleen, että ruikuttamassa lisää rahaa ja kun mitä ei voida tehdä. Tai sitten, että hei me tarvitaan jonnekin takahikialle joku vuokralääkäri miljoonalla, niin sitten me otetaan se vaan, vaikka ei se ole järkevää touhua. Että niinku, lennätetään se asiakas sieltä mieluummin helikopterilla. Niin, että siis puistelet se itsekin päätä sitten, että niinku, tämä homma ei vaan niinku toimi kaikilta osin. Joo, siis kyllä tämä hankala yhtälö on kaikkinsa, mutta kyllä siellä totta kai siellä on niin kuin lakisääteisiä ihmisten niin kuin perusoikeuksiin liittyviä asioita, mikä tietysti niin kuin se, että ihmisillä on oikeus tiettyihin asioihin ja se sitten maksaa jonkun euron, mutta tietysti kun meillä on nyt vastottain vasta perustettu nämä uudet toimijat, niin totta kai siellä on niin kuin paljon semmoisia asioita, mitä pystyy tekemään fiksusti ja tämäkin pitää niin kuin muistaa, että se ei ole suinkaan hallituksen päättämä hallitusohjelmaan
nämä niin kuin hyvinvointialueiden omien tuottavuustoimien niin kuin tekemiset, vaan alueet ovat itse lähteneet jo viime keväänä ennen kuin Säätytalolle kokoonnuttiin ja nykyinen hallituspohja sinne kokoontui, niin hyvinvointialueet oli itse lähtenyt miettimään, että mitä asioita voidaan tehdä fiksummin, mitä asioita voidaan niin kuin, jättää tekemättä ja niin edespäin, kun meillä on tämmöinen uusi kokonaisuus sylissämme ja niitä toimia ollaan viemässä eteenpäin. Että tietysti valtion rooli on tukea siellä, että hei mahdollisimman fiksusti, totta kai meillä on se rahoituksellinen vastuu, koska alueella ei ole verotusoikeutta tai hyvinvointialueella ei ole verotusoikeutta. Nopea kysymys, olisiko sen järkevämpää, että niillä olisi se verotusoikeus? No se on varmasti asia, mitä on niin kuin mietiskeltävä, kun tämä kokonaisuus menee eteenpäin. Että se on tietysti yksi kysymys, mitä varmasti tullaan tulevien vuosien aikana. Sitten olisi kannustin niin tehdä asioita tehokkaasti. No mutta hei, siinä on myös sekin, että nyt ne hyvinvointialueet ottaa itse velkaa. Ja mä en tiedä, onko niitä laillista ottaa velkaa. Ne vaan ottaa velkaa. Vaikka olisi verotusoikeus, ne alueet voisi ottaa velkaa. Tämä on ihan sama niin kuin lopputulos voi niin kuin olla tässä konkurssissa, eikö voikin? No joo, siis alue, ja kyllä heillä oikeus on ottaa velkaa, ja ei siinä mitään niin kuin kaikkinensa, ja tietysti niin kuin meillähän, sehän käytännössä tässä on tämmöinen rahoituslaki ja lainsäädäntö tietysti taustalla, että tietysti myös käydään tuon valtiovarainministeriön kanssa niin kuin näistä lainanottovaltuuksista, niin kuin alueet lähtee investoimaan jonnekin ja tarvii jonkun lainan, niin sitä niin kuin käydään se vuoropuhelu ja hyväksyntä tuonne valtiovarainministeriön suuntaan, ja tässä on niin kuin paljon liikkuvia palasia ja voin todeta sen, että en ole yksi niistä ihmisistä, hyvin harvoista ihmisistä tässä yhteiskunnassa, joka tuntee hyvinvointialueiden rahoituslain. Niitä ei missään nimessä ole yli 10, jotka tuntee sen syvällisesti ja minä en sekin on vähän huolestuttavaa. Niin. Joo, no ei, mutta siis niin kuin, sillä haluan vaan niin kuin viesti, se on aika hankala kaikkinensa ja on niitä varmasti enemmänkin, mutta siihen liittyy niin kuin paljon kaikkia pikkunippeleitä ja vipuja ja se ehkä pitää niin kuin todeta vielä tuosta niin kuin hallitusohjelmastahan siellä tietysti niin kuin ehkä pikkusen tuohon huoleenkin vastataan, eli on myös kirjattu lause, että lähdetään selvittämään tätä niin kuin jälkikäteistarkistuksen, eli jos niitä alijäämiä tulee, joihin myös alueella on velvoite 3 vuoden aikana kattaa ne alijäämät, mutta siihen niin kuin valtion rahoituksen tarkistukseen, niin siihen tehdään tiukennuksia, että tämä hallitusohjelma on kirjattu, että sitä lähdetään katsoa, että minkälaisia tiukennuksia siihen voidaan tehdä sitten. Vähän pistää niin kuin julkisessa keskustelussa tai näissä artikkeleissa niin kuin silmään, kun siellä on niin kuin, nyt rekrytoitu niin kuin pilvin pimein tyyppejä niin kuin 250 tonnin vuosipalkoilla monelle pallillekin vielä, että ne on niin kuin ne niin kuin keräilee vastuita sieltä ja saa niin kuin rahaa vähän joka suunnalta ja näyttää siltä, että vaikka ymmärtää, miten aika riittää kaikkeen mahdolliseen, mutta rahat kyllä tulee. Mutta siis sinänsä, niin jos sä sanot, että jotain siellä kuitenkin niin kuin sekä hallitusohjelman puolelta ja että niin kuin myöskin hyvinvointialueiden sisältää niin kuin jonkinnäköinen edes tahtotila kustannusten leikkaamiseen on, niin melkein tässä maailmantilanteessa niin haluaa uskoa tohon väittämään ja tarrautua siihen kiinni kuin pelastusrenkaaseen ikään kuin, että kyllä se niin kuin ulkoonpäin katsottuna näyttää ongelmalliselta ja myös just ehkä sen takia, että kun me tiedetään, että rationaalinen ihminen maksimoi omaa hyötyä, se on niin kuin normaalia. Niin jos sulla on sellainen järjestelmä, jossa ei ole mitään kannustinta sille, että se yksittäinen ihminen hyötyy siitä, että se tekee asioita järkevästi, niin eihän se niitä järkevästi tee. Et eihän se hyvää hyvyyttää niitä asioita järkevästi tee. Joo, mutta kyllä mä itse siihen uskon ja tietysti tunnenkin ja tiedänkin paljon noita hyvinvointialueen johtajia, että kyllä he varmasti niin kuin parhaansa tekee siellä ja miettii asioita eteenpäin. Ja kyllähän nyt niin kuin tietysti tämä valtion puolelta tämä viesti on, että ei meillä se piikki tuolla auki. Ei meillä ole tuolla mitään, ei meillä ole tuolla niin kuin mitään semmoisia niin kuin takataskussa rahoja, että me pystyttäisiin sillä niin kuin valtavasti Millä te uhkaatte? Mikä se teidän keppi siihen suuntaan sitten? No totta kai tähän niin kuin no ensinnäkin tietysti, niin kuin, jos lähdetään ihan perusasioista, niin on tietysti se, että meillä on tämä valtiontalouden kehysjärjestelmä, johon tämä nykyinen hallitus on sitoutunut, mikä tarkoittaa sitä, että meillä on enimmäiskatto niille meidän menoille ja hyvinvointialueiden rahoitus kuuluu tähän
enimmäiskaton piiriin ja se löi meille sen ensimmäisen rajoittimen sinne, että ei meillä ole niin kuin mitään mahdollisuuksia lähteä sen kehyksen yli paukuttelemaan niin kuin tuosta vaan, mutta me on varauduttu siihen, että 2023 se alijäämä on se miljardin siellä hyvinvointialueella, eli kun hallitus teki tämän viimeisimmän ja ensimmäisen koko vaalikauden kehyspäätöksen, niin siellä on varauduttu, että 25 vuodesta eteenpäin, niin silloin tämmöinen miljardin euron varaus sitten kattamaan niitä tämän vuoden alijäämiä. Mutta sitten 24 vuodesta eteenpäin, niin ei siellä mitään ylimääräistä ole. Että hallituksella on siellä pieni varaus niin kuin uusia menoja varten, puhutaan kaiken kaikkiaan koko budjetissa muutamasta 100 miljoonasta eurosta. Hallitus on varannut 400 miljoonaa vuosittain lisäbudjettiin, niin ei sillä niin kuin pystytä kattamaan miljardiluokan alijäämiä. Että kyllä tässä pitää lähteä uudistumaan ja tietysti tämä lainsäädäntö, mitä niin kuin hyvinvointialueeseen liittyy, rahoituslakiin, niin siellä on tietysti näitä tiettyjä keppejä, mitä valtio pystyy sitten niin kuin asettamaan tuonne hyvinvointialueiden suuntaan. Mitä keppejä ne on esimerkiksi? No siellä on tietysti tämä, niin kuin, tullaan tietysti arviointimenettelyyn. Eli onko se pelottava siinä? Pelkääkö se siellä hyvinvointialueella? Me joudutaan arviointimenettelyyn. Tietysti kukaan ei ole vielä lähtenyt siihen, että ehkä se sitten kun kukaan ei ole vielä arviointimenettelyssä, niin on se pelko, mutta että kyllä siellä totta kai on, niin kuin siihen liittyy monia elementtejä. Mutta tärkeätähän tässä nyt on tietysti, että se valtion ja hyvinvointialueiden vuoropuhelu on toimiva, me ymmärretään toisia, me varmasti on opittu ymmärtämään tässä niin kuin tammikuun 1. päivän ja tämän päivän välillä niin aika paljon enemmän. Yhdessä todetaan se, että mikä se niin kuin, tilannekuva siellä on ja sitten niin kuin meidän puolelta niin me on todettu hyvin selkeästi, hallituskin on todennut se hyvin selkeästi, että ei meillä tosiaan, meidän liikkumavara on tässä, että siihen pitää sitten tehdä asioita. Sitten kun vanhuksia kuolee kadulle, niin kyllä se poliittinen tahto sitten niin kuin tsekki aukenee takataskusta ja aletaan kirjoittaa minkä näköisiä summia tahansa, että no joo, mutta ei meillä tietysti ole vanhuksia kuolemassa kadulle, että pitää nyt kumminkin muistaa, että me käytännössä niin tullaan laittamaan tuonne hyvinvointialueiden rahoitukseen niin miljardi enemmän joka vuosi niin kuin siihen nykyiseen tasoon niin kuin nykyiselläänkin, ja totta kai tämä johtuu siitä, että meillä ikäluokat kasvaa ja vanhenee ja ikäsidonnaisia palveluita tulee lisää, ja edelleenkin me ollaan hyvinvointiyhteiskunnassa, jossa kyllä kaikki niin kuin apua tarvitsevat saavat sitä apua. Että velaksi. Mutta velaksi osin joo, ja sitten tullaan tietysti tähän, että koko ajan me eletään tietysti velaksi ja osin me joudutaan sillä velalla sitten tätä. Monet meidän kuulijat on sitä mieltä, että tämä on tämmöistä ylisukupolvista periaatteessa rahanottoa näiltä nuoremmilta sukupolvilta. Tämä, että me oikeasti nytten pahdetaan nyt, varmaan kohta tulee 10 vuotta sinne 2025, ja milloin tämä nyt alkoi tämä 10 miljardia alijäämä, niin se on niin kuin periaatteessa nämä suuret ikäluokat, mitkä on usein näillä päättävillä paikoilla, ne pahtaa menemään näillä isolla alijäämillä, ja ne isot alijäämät jää sitten niin kuin nuorempien maksettavaksi. Mitä sä oot itse mieltä tästä hommasta, että onko tämä vastuullinen kuvio, vai pitäisikö mä rupea niin kuin alas ajaa tätä hyvinvointivaltiota, että se avoin shekki ei ole enää niin kuin kaikille voimassa? Kyllä minä ja valtiovarainministeriö kaiken kaikkiaan, niin kyllä mehän nostettiin se jo viime vuonna ennen vaaleja niin esille tämä sukupolvien välinen kuilu, mikä tässä on niin kuin syntymässä. Oletteko te ainoa, joka nostaa tätä esille sitten? No ehkä vähänlaisesti niitä muita on ollut tuossa, että ylipäätänsäkin. Raapodi ja valtiovarainministeriö. Että. Niin harvoin meidän rinnalla tuolla niin hirvittävästi aina kavereita on seisomassa, että meillä on se tietysti se oma roolimme ja kyllä tämä niin kuin on totta kai semmoinen, että pakkohan tämä on saada kääntymään, nimenomaan meidän pitää meidän niin kuin hyvinvointiyhteiskunnan palveluita miettiä uusiksi, miten me tehdään fiksummin, me jätetään varmasti tai joudutaan jättämään jotakin tekemättä, sitten meidän pitää huolehtia niistä investoinnista, taloudesta kasvusta ja sinne tulee tietysti verotus ja JNE-asiat, että me saadaan nämä balanssiin ja kyllä tässä varmasti niin kuin on sillä tavalla osin käynyt, että ehkä, tämä on mun henkilökohtaista ajattelua, että mä oon niin kuin miettinyt aina, että onko se sitten se 90-luvun valitettavat taloudelliset ahdingot, mitä moni on kohdannut, mitä minun lapsuudessa, mä oon lapsuudessa kohdannut sen niin kuin mun lähipiirissä on ollut, tai minun ikäisten lähipiirissä on ollut paljon työttömyyttä ja todella hankalia tilanteita. No me ikäluokat ruvetaan nyt olemaan siinä päättävässä
merkittävässä asemassa, niin se varmasti osin... Me ollaan unohdettu ne jo. Niin, me ollaan unohdettu, mutta sitten se taas osin se siellä sitten niin kuin todennäköisesti painaa meidän repussa, että se, että on nähty pienenä poikana tai tyttönä niitä hädässä olevia tilanteita, sitä työttömyyttä, ja ajatellaan sillä tavalla, että okei, tämmöiseen me ei halua, eihän kukaan tietenkään halua, mutta että sitten valtio pystyy olemaan se, joka sitten niin kuin aina pelastaa joka paikassa, ja sitten kun meillä on yhdistetty tähän tietysti näihin nollakorkojen vuosiin, mitä meillä tuolla on ollut, jolloin osa porukasta on todennut, että velalla ei ole väliä. Siis niin kuin tämmöisiä totemuksia on ollut. Ja pitäisikö ne laittaa linnaan ne tyypit, jotka ei niin kuin taju tämmöisiä asioita? Eipä ne ehkä rikosoikeudelliseen vastuuseen siitä joudu. Mutta se on niin kuin, toivottavasti kaikki oppii näistä virheistä. Virheitä on tehty ja ollut. Mutta kyllähän tästä niin kuin jauhettiin silloin niin kuin 3-4 vuotta sitten niin kuin eikä nyt varmaan Rahapodi ainoa ollut, joka siitä puhuu, että no, taisi olla melkein ainoa kyllä. Eihän se näin mene, että kun otetaan lainaa ja korko on 0, niin se on sitä ikuisesti ja varsinkin niin kuin me nyt tiedetään, että Valtiokonttori on vaihtanut varmat miinusmerkkiset kiinteät korot vaihtuvakorkoisiin just ennen kuin korot lähti nousemaan, ja me tiedetään, että tämä korkotaakka hän on kasvanut mitä 2 miljardia hehtaarilukemaltaan, miten nyt sitten tästä eteenpäin? Se on niin kuin kai se 1000 alan kysymys. Niin, kyllä se varmasti, niin kuin, no jos niin kuin miettii vaikka tätä mennyttä vaalikautta, niin toki siinä niin kuin, jos otetaan ja peilataan sitä hieman ensiksi tähän nykyiseen vaalikauteen ja sitten mitä jatkossa, niin tietysti siinä kun meillä oli nuo pari kriisiä, korona ja sen kautta niin kuin valtio reagoi paljon asioihin. Valtio reagoi liikaa. Se veti talouden kiinni käytännössä, aiheutti niin kuin osa näistä alijäämistä ihan pelkästään sen takia. Osa oli niin kuin ylireagointia ja sitten sanotaan näin, että esimerkkinä otetaan nyt vaikka tietysti tämä energiakriisi, jonka ennustettiin tulevan, mutta joka ei oikeastaan sitten tullutkaan, niin kyllä siinä tietysti niin kuin aika hankalasti niin kuin reagoitiin. Eli ensiksi tehtiin elokuussa 1 paketti, ei oikein tiedetty, että no mitähän tässä on tulossa. Sitten joulukuussa rupesi tulemaan hieman pakkasia muutamaksi viikossa, niin sitten alkoi seuraavan paketin valmistelu. Eli valtio reagoi siihen hyvin vahvasti, eli poliittinen puoli tietysti niin kuin halusi. Se oli reaktiivista. Niin taas se oli vähän semmoista, että no nyt se sattuu olemaan se Celsius aika matalalla, niin nyt me ollaan niin kuin katastrofissa. Ja miten sitten kävikään, no eihän kukaan voi tulevaisuudesta tietää että miten se menee, mutta kyllähän näissä niin kuin valtavasti oli päällekkäisyyksiä sitten, että me tehtiin niin kuin monennäköistä tukijärjestelmää, jonka seuraus sitten oli, ja onneksemme tietysti niin kuin sattui olemaan lauhatalvi, että se tietysti oli hyvä, joka osin tätä selittää, mutta osin selittää myös se, että tehtiin päällekkäisiä järjestelmiä, että mehän peruutettiin tuossa nyt syksyn lisäbudjetissa, joka on eduskunnassa käsiteltävänä, niin monella 100 miljoonalla näitä tukieuroja, kun niitä ei mennyt minnekään. No niin tästä tullaan siihen, että mistä lähdettiin, niin tietysti tuossa niin kuin viime vaalikaudella niin ei ollut tietysti semmoista mahdollistutta tahtotilaa tehdä vaihtoehtoisia päätöksiä. Olisi tehty uudelleen valintoja, vaan aina kun tuli kriisi syliin, niin sitten mietittiin, että no okei, mistä haetaan eurot, haetaan ne velkaeurot ja laitetaan ne tähän kriisihoitamiseen. Siellä ei käyty punnintaa se, että jätetäänkö jotakin olemassa olevista asioista tekemättä. Se on tietysti poliittiselle puolelle aika vaikeaa, kun on tietysti hallitusohjelma, joka on löyty lukkoon, mutta aina se on mahdollista. Hei, tätä me halutaan kysyä. Minkä takia siellä ei tehdä siellä budjetin sisällä niitä siirtoja, että otetaan, että maajussit, teiltä otetaan ne rahat pois ja pistetään ne tähän akuuttiin kriisihoitoon nyt. Minkä takia se on aina paketin päälle sillä tavalla, ja sitten se lopulta tarkoittaa sitä, että se vaan velka kasvaa ja kasvaa. Lopulta se kustannus oli 40 miljardia tai mitä se oli. Kyllä. Siis 40. Se on 40 miljardia. Joo, se taas tulee. Siis en taju, se on niin iso summa, että mä en edes taju sitä. Siis kuvittelisin, että edellinen hallitus, kun se tiesi, että se ei kuitenkaan voita näitä seuraavia vaaleja, niin olisi voinut käyttäytyä jollain tavalla niin kuin vastuullisesti. Tämä kävi vaan mielessä, mutta ei mennä nyt politiikkaan, siis tämä on niin kuin vaikea aihe, mutta kuitenkin. Joo, siis kyllä se tähän kysymykseen, sitä tehdään todella vähän sitä uudelleen allokointia. Pitäisikö tehdä enemmän? Pitäisi tehdä enemmän. No auttaako te lyötte nyrkkiä pöytään, että hei, jos sinä ministeri haluat nyt sen 100 miljoonaa tohon juttuun, niin tässä on sun budjetti, mistä me otetaan se 100 miljardia pois? Ja sanot, ei me oteta. Sitten sä sanot, että no kyllähän me otetaan.
nimeen nämä 5 asiaa, niin sieltä lähti nyt 20 jokaisesta. Niin. Joo, juuri näin, että kyllä, mutta sitten kun tullaan tuosta niin viime vaalikaudesta nyt tähän nykyiseen hetkeen, niin nythän kun me valmisteltiin ensi vuoden budjettia tätä kehystä tälle vaalikaudelle, niin kyllähän me käytiin, kun valtiovarainministeri ja me olemme ministerin mukana siellä, me käymme keskustelut ja neuvottelut niin kuin kunkin ministerin ja ministeriön kanssa näistä budjettiasioista, niin kyllä me kaikkien kanssa niin kuin käytiin se keskustelu, että no mistä sä siirrät sitten tuohon ja tuohon tarpeeseen, että ei me kaikkea noita tarpeita pystytä täyttämään, että pitää olla sitä uudelleenkohdennusta, että kyllä tässä niin kuin, kyllä nyt ollaan niin kuin siinä hetkessä, että tätä ajattelumallia on vahvemmin sisällä tuolla uudelleenkohdennusten osalta, mutta ei me vielä olla lähellekään maalissa, että se on niin kuin totta kai myös muistettava, että valtion budjetti on vähän hankala siinä mielessä, että siellä on lakisidonnaisia lainsäädäntöön liittyviä menoja, eli sulla on joku tietty siivu sieltä. Niin kuin, mutta poliitikothan voi väittää, että sitä ei enää ole. Niin, ja voidaan muuttaa lakia aina, että se on tietysti se ratkaisu, että sitten muutetaan lakia ja sitten ne menot pienenee tai sitten ne menot lakkaa kaikkinensa, mutta haluan vaan sillä sanoa sitä, että budjetti kun on rakentunut niin erinäköisistä eri ministeriöiden pääluokista, siellä on sitten erinäköisiä momentteja, joilla budjetoidaan rahaa erinäköisiin tarpeisiin, niin ne momentit ei seurustele ihan keskenään, eli sinulla ei ole vapaus tuolla yksittäisessä ministeriössä niin siirtää joltakin tietyltä momentilta toiselle ihan suoraan niitä rahoja, että siellä on erityyppisiä, tietyissä asioissa onnistuu, tietyissä asioissa ei onnistu, mutta kyllä meidän niin kuin tätä ajattelumallia pitää viedä eteenpäin. Mä oon esimerkiksi itse paljon mietiskellyt sitä, että aina kun meille tulee uutta lainsäädäntöä, niin meille yleensä tulee julkiselle puolelle uusia tehtäviä, ja me sitten aina otetaan sinne lisää uusia tekijöitä, niin meneekö se näin, vaan eikö meidän pitäisi aina miettiä sitä, että no hei, jos meille tulee uutta tehtävää julkiselle puolelle, niin mistä me luovutaan samaan aikaan. Siinä kohti, kun me tehdään päätös jostakin uudesta tehtävästä, tehdään päätös, että nuista ja nuista me luovutaan. Silloin me ollaan nollasumma pelissä ja me ei koko ajan kasvateta sitä meidän niin kuin julkisen sektorin taakkaa. Tämä julkinen sektori, se toimii tämmöisille menokehyksillä ja siitä puhuttiin viime kaudella. Silloin viime kaudella, siellä loppuvaiheessa varsinkin, niin ne menokehykset raiskattiin ihan täysin ja heitettiin roskakoriin sitten. Keksittiin niitä kikkavitosia, mitä pystyy niiden menokehysten ulkopuolella sitten operoimaan. Niin onko ne menokehykset nyt palannut uudistettuna, tiukkana, sillä tavalla, että eurokaan ei lähde sieltä, jos kehykset on kasassa? Vai siis, että mikä niiden tilanne nyt on? On. Eli uudessa hallitusohjelmassa tietysti vahvistettiin, että hallitus sitoutuu menokehykseen ja hallitusohjelma sisältää tämän menokehyssäännön. Sinne tuli joitakin muutoksia aiempaan verrattuna, eli tiettyjä menoja otettiin mukaan, muun muassa Valtion asuntorahaston myöntämät avustukset, niin yhtenä detaljina vaan niin otettiin mukaan sinne kehyksen piiriin. Ja sitten toki siellä on niin kuin Ukrainaan liittyen tämmöinen poikkeama. Että siellä on poikkeuksia? Siellä on, että on mahdollista sitten niin kuin Ukrainan tukeen liittyen niin arvioida hallituksen, että jos on tarvetta, niin sitten voidaan tehdä tämän kehyksen päälle tämmöinen rakennekorjaus, että semmoinen mahdollisuus siellä on. No mites vaikka olemassa. Jos samalla tavalla kuin Veikkauksen tukirahojen kanssa kikkailtiin viime kaudella sieltä kehyksen ulkopuolella, niin lyötkö nyrkkiä pöytään, että ei tuonnistu? Minun toimiston et kävele näiden ehdotusten kanssa ja täältä ei heru penniikään lisää. Joo, ei mun tarvitse lyödä nyrkkiä pöytään. Tämä hallitus on sitoutunut siihen kehyssääntöön. Tämä hallitus on sitoutunut, hallitusohjelmassa löytyy myös kirjaus, että ei kierretä kehystä niin kuin eri tavoin. Niin ajattelen, että sä olet joutunut kirjaamaan sellaisenkin kirjauksen sinne. Sinä laitoit sinne sitten. No sanotaan näin, että kyllä se hallitusohjelman kehyssääntön teksti, niin kyllä siinä aika paljon on valtiovarainministeriön erään työryhmän raportin liitteenä olevaa tekstiä, että kyllä siellä niin kuin paljon on sitä meidän ajatusmallia taustalla ja hyvä niin. Mä uskon, että meillä on nyt toimiva työkalu ja totta kai tämä myös vaatii sen niin kuin kehyksen kunniallisuuden palauttamiseen, että jos me niin kuin jouduttaisiin tällä vaalikaudella jollakin tavalla rymistelemään kehysten yli jostakin syystä, eikä tehtäisi niitä valintoja, niin kyllä me sitten niin kuin ollaan siinä tilanteessa, että on vaikea sitten uskoa, että meillä jatkossa tämmöistä niin kuin itse syntystä. Sitten tietysti meillä on myös EUsta tulevia tiettyjä velvoitteita, siellä ollaan juuri uudistamassa niin kuin lainsäädäntöä ja finanssipoliittisia tavoitteita, ja se todennäköisesti luo meille niin kuin jonkunnäköisiä lisää
lisävelvoitteita tässä tulevina vuosina. Sekin on poliittinen päätös ja sillekin voi poliitikot vaikuttaa siinä mielessä. Pakko kysyä nyt sitten, että jos me siirrytään niin kuin näihin keinoihin, että miten me hoidetaan, mikä on niin kuin nämä tunnettua 3 bullettia taas, että millä me hoidetaan tämä niin kuin homma niin kuin kasaan, niin tällaisena alustuksena, kun mä elän niin kuin sellaisessa käsityksessä, tai vakaumuksessa oikeastaan, että niin kuin mä vähän viittasin tuossa aikaisemmin, että mikään organisaatio, sä et saa ihmisiä tekemään oikeita asioita, ellei ne kannustimet ole sellaisia, että ne ihmiset oikeasti hyötyy siitä itse, siitä, että tehdään asioita toivotulla tavalla. Ja mä oon joskus täällä Rahapodissa heitellyt tällaisia villejä ajatuksia ilmoille, että mitäs jos me tehtäisikin niin, että kerrottaisiin niin kuin koko julkiselle puolelle, että jokainen, joka löytää säästökohteen, joka toteutuu, niin se kyseinen henkilö saa sen ensimmäisen vuoden säästöt itselleen, tai se tiimi saa sen ensimmäisen vuoden keksimät oikeat säästön niin kuin itselleen, jakaa sen bonuksena. Eli siinä on sellaiset ehdot, että niin kuin tason on parannuttava, että se ei saa niinku heikentyä, että se on niinku yhtä hyvä tai parempi ja sitten syntyy kuitenkin säästöjä ja ne on niinku vuoden kokemuksen jälkeen niin selvää, että nämä jatkuu hamaan tulevaisuuteen. Niin rakennemuutos ja kululeikkaus yhdessä. Että niin, siis puhutaan siis niinku tehostamisesta. Siis asioitahan voi hoitaa monella eri tapaa. Yksi on kallis, toinen on tehokkaampi, säästyy rahaa. Ne, jotka keksitään, niin ne saa jakaa sen miljardin keskenään. Sehän olisi niin kuin, siis mulle tämä kävisi niin kuin moraalisesti ihan täysin niin kuin, mulle tämä olisi ihan ok. Valtion bonusohjelma, saadaanko me nyt sinne budjettiin semmoinen? Jos koko valtion hallinto niin kuin miinoitettaisiin tällaisella, että hei, että oikeasti, tämä on nyt tämä pelin henki, saa toteuttaa, niin johan alkaisi tapahtumaan. Mutta kun tätä ei ole, niin mikään ei muutu. Niin, siinä on se kiehtova ajatus. Mä luulen, että budjettiosastolla ei tarvitsisi tehdä töitä sen jälkeen, koska me löydetään ne aika helposti ja meillä olisi ne miljardit ja me voitaisiin siirtyä eläkkeelle. Pääseekö me sinne duuniin? Mutta joo, jos vähän vakavoidutaan, niin tottahan sen on, että kyllä meillä niinku varsin heikot nuo kannustimet on kaiken kaikkiaan. Että kyllä tätä joskus historiaa vuosien saatossa niin on ollutkin näitä niin ideointi ajatuksia, mutta totta se on, että ei meidän kannustimet oikein toimi siinä. Että jos mä otan esimerkkinä vaikka, että kun hallitusohjelmassa on päätetty 243 miljoonaa euron hallinnon säästöohjelmasta, eli kohdentuu tänne ministeriöihin, virastoihin ja jos sitten mietitään, että siellä on sitten tietysti kunkin viraston päällikkö, hänelle tulee jonkun verran velvoitetta siitä, niin hänellähän ei ole oikeastaan mitään motiivia vie sitä säästöä eteenpäin. Ei hän siitä saa mitään itselleen, hän joutuu vaan miettimään, että no, jos mulla on nyt 100 yksikköä, niin miten mä pärjään jatkossa 90 yksiköllä, eikä hänen ole mitään palkitsemista siinä. Ja hän vähän tuskin ehdottaa sitä yhdistymistä jonkun toisen yksikön kanssa, mikä... Joo. Niin, että tämän tyyppiset hommat, ne pitäisi miettiä ihan vaan tämän homman ulkopuolella, koska ei se organisaatio pysty sieltä tämmöisiä säästökohteita löytämään. Kyllä, joo, se on just näin, että sitten se vaatii sitä monesti sitä ulkopuolista ärsykettä ja mehän ollaan monesti tietysti se valtiovarainministeriö, se ulkopuolinen ärsyke, että me esitetään niitä kysymyksiä. Kyllähän meillä sitten on tarkoituksena ja tavoitteena osin liittyy tähän se, että me halutaan muodostaa tämmöinen säännönmukainen meno- ja rakennekartoitusprosessi, missä säännönmukaisesti vuosittain arvioidaan erinäköisiä tekemisiä ja pyritään löytämään sieltä fiksumpia tapoja tehdä asioita. Ja nythän hallitus päätti budjettiriihessä, että virallisesti vielä budjettiriihen päätöksenä, että tämmöinen prosessi käynnistetään ja meillä ne ajatukset oli jo aiemmin. Mutta eikö se vähän niin kuin työntäisi narvaa puutarhaletkuun? Toki siinä on... Koska silloin sä tulet kertoa mulle, että mun pitäisi tehdä mun hommat paremmin, niin jotenkin voisi kuvitella, että siellä on tietynlaista vastustusta tällaiselle ehdotukselle. On, että kyllä se tietysti pitäisi pystyä luomaan niitä kannustavia rakenteita
rakenteita ja kyllähän totta kai, niin kuin jos ajatellaan, että meillä on niin kuin 88 miljardin euron valtion talousarvio ensi vuonna ja pitää nyt sitten vielä muistaa, että kun me puhutaan valtion talousarviosta, niin sitten se julkinen talous on vielä eri juttu, että julkiseen talouteen kuuluu sitten kunnat ja hyvinvointialueet ja sosiaaliturvarahastot, kuten vaikka työllisyysrahasto. Se oli 60 tässä vielä muutama vuosi sitten, tämä 88. Joo, mutta sitä selittää se, että kun hyvinvointialueet perustettiin, niin sinne tuli se reilu 20 miljardia lisää. Niin jos me niinku oikeasti mietitään 88 miljardia, se on aika iso summa rahaa, ja nyt hallitus päätti nyt niinku 4 miljardia tiristää siitä alaspäin niinku tulevien vuosien aikana. Jää sinne sitten kumminkin vielä yli 80 miljardia, että kyllä siltä löytyy paljon semmoisia asioita, mitä voitaisiin tehdä fiksummin, mutta se on 1000 taalan kysymys, että miten me kannustettaisiin. No isommista kokonaisuuksista varmasti. Kuka ne isommat kokonaisuudet määrittelee? Mä tarkoitan sitä, että tehdäänkö me nyt muutaman megatason leikkaus, että jotain todella isoa lähtee hyvinvointivaltiosta pois, vai onko meillä miljoona pikkupuroa, eli se valutetaan sieltä sitten jokaisen organisaatio alemmalle portaalle katsoa, että pyyhekumit ja kopiopaperit ja keskitetään hankinnat. Niin, tämän tyyppistä. Et mikä on se niin kuin lähtökohta, että mietitäänkö nyt sillä tavalla, että tähän vaikka sote-juttuun ei enää kuulu jotakin, valtio ei enää maksa jotain juttua ollenkaan, että kaikki hoitaa sen itse, kiitos, siitä hävisi 5 miljardia kuluja, siis tyyliin, vai onko se sitten sillä tavalla, että jokaisen nykyisen organisaation niin kuin joka portaalle valutetaan jotain pieniä kulusäästötoiveita ja toivotaan, että näistä puroista sitten kasvaisi joku tämmöinen miljardiluokan iso virta, mikä sitten pelastaisi meidät. Mä saadaan aika pitkään pyyhekumia metsästää. Tätähän se on, kun se jalkautetaan sitten sinne. Niin kuin... Joo, siis totta kai me tarvitaan molempia. Että me varmaan tarvitaan sitä niin kuin tältä ylätasolta niin kuin ohjausta ja kyseenalaistamista ja kannustamista kautta potkimista. On se keppi tai porkkana lähinnä. Meillä nyt siinä on keppi käytössä. Niin sitä niin kuin kaikkia toimijoita niin kuin eteenpäin. Että tarvitaan sitä, mutta kyllä mä niin kuin halusin kannustaa myös sitä niin kuin yksittäistä pyyhekumin käyttäjää siellä miettimään. Oli hänellä nyt sitten niin kuin sitä palkitsemista sillä taustalla tai ei, niin että miten tehdä fiksumia asioita. Mä itse olen kyllä sen koulukunnan kannattaja, että mä toivoisin, että me pystyttäisiin niin kuin valtiona luomaan tulle semmoisia kannustinjärjestelmää yksilötasolle, organisaatiotasolle, mikä vauhdittaisi sitä muutosta sitten, että se on tietysti niin kuin sitten meidän palkkausjärjestelmän kysymykset ja muut vastaavat, mitkä täytyy sitten hoitaa kuntoon, että se ratkee tuolla. Mä luulen näin, että kun me saadaan tämä meno- ja rakennekartoitus, tämmöinen säännönmukainen prosessi, niin kyllä me siellä sitten halutaan niin kuin sitä kautta haarukoida niitä isompia kokonaisuuksia. Mitä ne voisi olla? Mitä on isot kokonaisuudet? Isot kokonaisuudet. Heitä ilmaa muutama tästä. Mä on helppo heittää nykyistä hallitusohjelmaa vaikka, että siellä on tietysti isoja menoja, otetaan vaikka asumiseen liittyvät menot, niin mitä nyt sitten niin kuin uudistetaan tässä hallitusohjelmassa. Sitten kun puhutaan tämmöistä miljardiluokan asioista, sitten me tullaan sinne hyvinvointialueisiin esimerkiksi, jotka on se ensi vuoden budjetissa taitaa 26 miljardia olla sitä 88 miljardista hyvinvointialueita, niin kyllähän meidän pitää sinne tietysti katseemme suunnata, että onko ne nuo tehtävät, mitä siellä tehdään, onko se tuo se tekemisen tapa, mitä siellä tehdään, ja pystyy niin kuin hyvinvointialueiden kanssa katsomaan niitä hommia fiksusti eteenpäin. Onko suomalainen tai hyvinvointihoito, terveydenala, niin onko se tehokas? Nopea tällainen niin kuin knoppi, tiedätkö? Onko sulla niin kuin siis vertailulukuna muihin maihin, niin hoidetaanko tämä, niin kuin, onko tämä tehokasta vai ollaanko me? Ei mulla niinku semmoista niinku knoppitietoa tästä. Jokainen finni, mikä mummolla Berberissä, niin se laser leikataan sieltä pois sitten. No siis, kunhan nyt vaan jonkun tämmöisen ihan älyttömän jutun tähän nyt kaivoon, mutta mä tarkoitan sitä, että tehdäänkö me liikaa asioita sillä tavalla, että se lista on liian pitkä ja se on myös liian kattava sitten. On, siis tehdään liikaa ja tehdään varmasti myös osin väärällä tavalla, että se, että miten mä haluaisin sitten vielä kun palataan tähän niin kuin säännönmukaiseen arviointiin, niin kyllä meidän pitäisi päästä vielä katsomaan niin sanottu nollabudjetointiharjoitus tuossa niin kuin säännöllisin väliajoin läpi. Ja tarkoitan sillä sitä, että kun tällä hetkellä valtion talousarvio valmistellaan sillä tavalla, että se otetaan se edellinen pohja siihen, niin, sitten lähdetään miettimään,
miettimään, että hei, paljon meillä on täällä tämmöistä välystä käytettävissä, ne voidaan kohdentaa johonkin uusiin tarpeisiin. Eli käytännössähän me, jos ajatellaan vuosittain talousarvion valmistelua, niin eihän siellä keskustella kuin jostakin hyvin pienestä prosenttiosuudesta niistä menoista. Ja kyllä tässä niin kuin tämä aika ja meidän tilanne kaipaa se, että nollabudjetointi pitäisi säännönmukaisesti tehdä ja tarkoitetaan sillä sitä, että menot on 0. Sitten ruvetaan laittamaan, mikä on tärkeintä asiaa meidän niin kuin hoitaa tältä kuntoon. Niitä legopaloja kasataan sitten, että katsotaan tämä, ja sitten me laitetaan tuo. Ja eli sitten puhdas pöytä. Ihan puhtaalta pöydältä lähdetään. Ja nyt me käytännössä meidän puhdas pöytä tällä hetkellä niin on niin kuin ihan yksittäisiä prosentteja, mistä me käydään sitä keskustelua käytännössä vuositasolla. Ja tämä on yksi semmoinen iso kysymys, mikä täytyy meidän varmasti niin kuin miettiä. Ja tämmöiselle nollabudjetoinnillahan olisi aina hyvä ja hedelmällinen hetki siinä kohti, kun hallitus vaihtuu. Eli siinä kohti sitten lähdetään rakentamaan niin kuin nollasta eteenpäin. Mä kysyn tämmöisen jutun tässä, että sä sivusitkin tätä 90-luvusta lamaa ja se oli niin kuin sulla tuoreessa muistissa. Mutta varmaan kaikilla suomalaisilla tuoreessa muistissa melkein semmoinen legendaarinen kaksikko sieltä. Iiro Viinanen ja sitten Raimo Sailas, joka toimi sun edeltäjänä siellä. Ja he kasas semmoisen lamaajan oikein kunnon leikkauslistan. Ja mitä olen niin ymmärtänyt, niin Iiro tai Raimo yhdessä tai en mä nyt muista työparina tai mikä se olikaan sitten siihen oloihin teki semmoisen niin todella rankan harjoituksen. Ja mä en tiedä, riittyykö se ihan tasan tarkkaan silloin hallitusohjelmaan, vai oliko se niin ekstrana sen päälle, koska ajat oli niin kovat. Ja olisiko nyt niin aika, että tulee tänne Niemelän, ehkä ei lista, se voisi olla ehkä manifesti. Semmoinen niin kuin pergamentilla avaat semmoisen vanhatyylisen 10 kohdan lista, mitä me tehdään ja ilmoitat sen kansalle. Ja tehdään tämä lista, joka nyt on metrin pituinen, niin tehdään se nyt. Tai sitten 3 vuoden kuluttua tehdään 10 metrin pituinen lista. Tällä saa patsaan johonkin paikkaa Helsinki. Ehkä ei Stokkan eteen, koska sinne tulee mun ja Marttini 2 sepän patsas. Mutta sä voit periaatteessa valita niin kuin jonkun muun paikan sitten, kun sä tämän manifestin hoidat maaliin. Joo, koska 3 sepää ei voi enää toista kertaa tehdä, niin näin se on, niin en tule teidän kanssa sinne, mä en patsaata kaipailla, mutta kyllä se niin kuin, sehän muuten pitää taustaksi ja yhtenä pienenä knoppina sanoa, että mä sain sen paperipostissa sen listan vuosi sitten tuonne työhuoneeseen, niin että mikä silloin aikana Sailaksen lista, eli eräs henkilö, en nyt sano hänen nimeään, niin oli kirja kiitos siitä listasta, jos hän kuuntelee teidän podcastia, niin mahtavaa, että se tuli ja siinä oli hieman saatesanoja, kannustavia saatesanoja ja entinen pitkän linjan virkamies, joka muistutteli, olisiko aika ja kysymysmerkki sitten ja sitten se niinku hyvä muistutus siitä ja silloin tietysti se, mä nyt en muista ihan tarkkaan, että tuliko se muistaakseni se tuli vaalien jälkeen se lista sitten silloin aikanaan ja toki tietysti meillä se meidän meno- ja rakennekartoitus, mikä me julkistettiin silloin tammikuussa tarjotin tyyppisesti, niin se oli tavallaan sen korvike ja ajatuksellisesti sitä, että mitä me haluttiin tuoda niin kuin poliittiselle päätöksentekijälle, mutta se ei ollut niin kuin semmoinen niin kuin entisaikaa, oli, että tässä on ne toimet, mitä teidän täytyy tehdä, vaan enemmän tarjota sille poliittiselle päätöksentekijälle niin kuin vaihtoehtoja. Ja kyllä meidän rooli on, kun tämä homma ei tässä niin kuin ihan hetkessä muutu, niin kyllä meidän rooli on varmasti tuoda tämmöisiä erinäköisiä vaihtoehtoja, ja onko se lista niin todennäköisesti ehkäpä jo tämän hallituksen puoliväliriiheen, jos tarve on, ja sitten on tarve. Ja sitten varmasti niin kuin sinne seuraaviin vaalien alle, eli kyllä meidän rooli on tässä ihan keskeinen, että me pystytään tuomaan tämmöisiä niin kuin vaihtoehtoja, ja pitää nyt muistaa, että ei titulerata Niemelän listaksi, siellä on valtava asiantuntijaorganisaatio, huippuorganisaatio taustalla. Unohdan ne, hei. En mä unohda niitä koskaan, että ne tätä työtä paiskii eteenpäin, että tässä on niin kuin hauskoja juttuja esimerkiksi, kun silloin viime keväänä niin me julkistettiin tämä tarjot, ja mä totesin siellä, muistaakseni siellä julkistamistilaisuudessa. Eli se Niemelän tarjotin niinkö? Ei, kun se valtiovarainministeriön meno- ja rakennekartoitus. Kyllä se vielä saat, mutta se veetty, että mä jossakin kohden sanoin jotakin ohi suuni, niin
niin tämä meidän kartoitustyö, ja mä totesin siellä jo yhtenä esimerkkinä, että esimerkiksi toisen asteen koulutuksen pituutta voisi niin kuin arvioida, ja siihen ei kiinnitetty sitten millään tavalla huomiota siinä kohden, kun ne sitten pari kuukautta myöhemmin niin tuli tämmöinen pieni juttu Yleltä, jossa todettiin sitten, että mä olin todennut tämän yhdessä toisessa haastattelussa, että voitaisiin miettiä, että jos se olisikin 3 vuoden sijasta 2 vuotta. Tähän perustui siihen meidän työryhmäraporttiin, ja se sai sitten aika paljon näkyvyyttä, ja tämä titulerattiin nyt budjettipäällikön ehdotukseksi, ja tähän vielä viitattiin juuri, oli tuo kansantalouden aikakauskirjan pääkirjoitus, niin siinäkin viitattiin tähän, että kuinka minun ehdotus oli tämä, ja se on jotenkin hauskoja piirteitä saa koko kuvioon. Mutta siinä on tietty funktio, että jos sä oot niinku se bad cop, niin, ja vedät sen, niinku, sen tavoiteasennan niinku ihan niinku siis päätyyn asti, niin poliitikoilla on helppoa niin sanoa, että no mutta toi sanoo, mutta ei tehdä ihan noin pahasti. Niin voit sä ottaa sen roolin olevasta niinku pahistassa? Että sä voisit niinku seuraavana vuonna, niin nyt kun sä oot päässyt niinku lämpenemään tässä asemassa, niin otat sieltä vaan 20% niinku pyyhkäiset menemään ja sanot, että jos ei tämä tehdä nyt, niin 3-4 vuoden kuluttua niin tehdään 2 pahemmin. Ja silloin oikeasti tarkoittaa sitä, että silloin oikeasti kärsivät ihmiset kärsii niin kuin vieläkin enemmän. Että sillä oikeutuksella, moraalisella oikeutuksella me ei päädytä tonne. Nyt on pakko tehdä 20% leikkauksia. Sori vaan, että fit in or fuck off niin kuin poliitikoille. Ja sitten ne sanoo, että no okei, mutta siis ehkä vaan 15. Mutta silloin tavallaan, että jos sä otat sen roolin, niin poliitikot saa paistatella siinä, että ne torjui sen pahimman vaihtoehdon, mutta sen ne pääsee myöskin toisaalta, koska sä oot kuitenkin se asiantuntija. Sä oot kuitenkin tiedät kaikki asiat paremmin kuin yksikään poliitikko. Sä istut nyt eurojen päällä, ei tipu. Sä oot niinku tiukka linja. Niin olisiko tossa niinku strategiaa? Jätetään tämä retoriseksi kysymyksessä hautumaan, mutta että tässä on niinku rahapodin keinot, tämä on yksi. Vedät niin kuin ne leikkaukset ihan niin kuin päätyyn asti, niin että poliitikot saa paistatella siitä, että ei mennyt ihan niin pahasti. Me neuvoteltiin vähän paremmaksi tämä diili. Joo. Ja sitten se toinen on se, että se on tutkittu juttu, sen takia kommunismi ei toimi, koska ihminen maksimoi omaa henkilökohtaista hyötyään. Ja jos ei valtionhallinnossa ole mitään kannustinta tehdä asioita fiksusti, niin ne tehdään tyhmästi. Eli ehdottomasti niin kuin koko valtionhallinnon, julkisen puolen hallinnon kannalta niin jonkunnäköinen siis tarpeeksi yksinkertainen kannustinohjelma, joka ohjaa siihen, että samoja asioita tehdään paremmin ja halvemmalla. Ja tuo nollabudjetointi kuulosti hyvältä. Joo, ja sitten ehkä mä kumminkin totean, että valtionhallinnossa on myös hyvin fiksuja tyyppejä töissä. Totta kai. Se on juuri noin, niin kuin totesit, että se kannustinpuoli on niin kuin, se on heikko. Ei se katso sitä fiksuutta, että se toinen niin kuin tällainen niin kuin, luonnonlaki on myöskin se, että jos sulla on organisaatio, joka on siiloutunut, niin sehän riitelee keskenään. Jos sä poistat ne siilot, niin kasvumerkin siihen, niin nehän ei enää riitele keskenään. Ja se ei katso sitä älykkyysosamäärän niin kuin tasoa, se ei katso sitä ihmisten sympaattisuuden tasoa, se vaan on näin. Ja samalla tavalla, jos kannustimia ei ole, niin ihmiset juoksee väärään suuntaan. No esimerkiksi vaikka verotus sille, että normaali ihmiselle marginaalinen vero huittelee tuolla taivaissa, niin mikä on kannustin lähteä pahtaan nyt jotain 2 duuniin tai viikonloppuduuniin tai lisätunteja edes, niin kuin, ei sitä ole. Että se on niin kuin, kannustimet on, ne on joka puolella sitten. Se ei ole avaruustiedettä. Ei, ja siis kyllä se niin kuin onhan se totta, että niin kuin siilot, onhan meillä niin kuin paljon siiloja, että jos nyt lähdetään sitä budjetistakin, niin se on siiloutunut niihin pääluokkiin, ja siellä on niin kuin ministeriöt jokaisen pääluokan päällä, ja aika vähän siellä niin kuin katellaan sivulle, että siellä, jos katsotaan vähän sinne oman niin kuin kukkaron sisälle, että mitä voitaisiin laittaa tuosta tonne, niin aika vähän sitä katsotaan myöskään sivulle, että voitaisiko me tehdä kollegan kanssa niin kuin hieman paremmin ja fiksummin niin kuin asioita. Eikä suolata kollegaat, hei sulla on tuolla Slackia vaikka kuinka paljon. Ei, sekin on tietysti, mä oon kyllä tietysti välillä kannustanut myös, että jos ei itseltä löydy, niin kaveriltakin voi käydä katselemassa. Että. Mitä tämä klassinen valtionhallinnon budjetointi, kun puhutaan aina siitä, että joku yksikkö, ja sitten siellä huomataan, että hei, meillä on budjetti jälleen tänä vuonna, sitten on niin kuin marras-joulukuu, siellä tilataan niin kuin konttoritarvikkeet, niin kuin kukkuroille, ja pistetään porukka jonnekin kursseille, ja tiedätkö, silleen, että
poltetaan ne kaikki rahavirta, tai siis se ylijäämä budjetti, mitä on niin kuin loppuvuonna, koska tiedetään, että jos me alitetaan se budjetti, niin seuraavan vuoden budjetti lähtee siitä, mistä se tämän vuoden toteuma on. Eli meiltä vaan viedään sitä budjettia pois, eli pakko pitää sitä budjetti- ja rahankäyttö siellä annetussa. Ja mieti, jos tilanne on toi, niin jos sä sen sijaan sanot, että sulla on sellainen sääntö, että jos se alittaa budjetti, niin jengi saa puolet siitä alituksesta. Joo, se toi onneksi ihan se tilanne on. Se ennen oli sillä tavalla siis historiassa, että oli esimerkiksi kaikkien viraston toimintamenot, sulla oli vuoden budjetti. Se annettiin sulle vuodeksi ja sitten viimeinen päivä joulukuuta, niin jos jotakin oli käyttämättä, niin se meni jonnekin. Ja eli sulla oli se intressi totta kai niin mahdollisimman täyteen se käytännön. Nyt on niin kuin 2 tai 3 vuoden määrärahoja. Eli sitten sulla on se kumminkin, että mitä enemmän sulla jää käyttämättä, niin sitä enemmän sä saat käyttää seuraavana vuonna, koska se siirtyy seuraavalle vuodelle käyttöön. No miten se sitten näkyy siellä business unitissa? Miten se näkyy siellä? Niin siellähän se voi olla totta kai sillä tavalla niin kuin viraston sisällä tai jonkun yksikön sisällä, että hei, tänä vuonna sulle on 100, niin sä haluat niin kuin maksimoida sen 100 käytön siellä. Että en tiedä, mulla on niin kuin budjettiosaston business unitti itselläni ja me kyllä alitetaan aina meidän rahan käyttöön, mutta silti me saadaan kyllä joka vuosi se sama raha käyttöön suurin piirtein. Että meillä ei niin kuin, esimerkiksi ole kannustimia siihen suuntaan, että hei, käytelläänpä nyt 100% tämä raha. Hyvä. Ne ekat 3 bullettia, ne oli suhteellisen selkeät. Sitten ne ongelmabulletit oli aika lailla selkeät, mutta nyt ollaan keskusteltu aika osittain niin kuin meidän juontajienkin lennokkaista kommenteista johtuen niin näiden niin kuin toimenpiteiden osalta, mutta jos nyt pitäisi vetää niin kuin kasaan tuo juttu, niin mitkä olisi ne 3 niin kuin ehdottomasti tärkeintä niin kuin toimenpidettä, millä me saadaan kestävyysvaje katoamaan. Eli se, että me eletään valtiotasolla yli varojemme. No kyllä lähdetään siitä, että varmistetaan se meidän talouskasvu ja investointien tuleminen tänne Suomeen ja siihen liittyy tämä meidän työvoiman saanti, että meillä on yrityksillä riittävästi työvoimaa käytössä, että he on fiksua tulla tänne, he tietää, että se on se yksi puoli, mistä pitää niin kuin varmistua. Sitten on näin, että kyllä meidän pitää se, niin kuin se meidän menopuoli katsoa sillä tavalla läpi, että nykyisellä mallilla me ei voi jatkaa, meidän pitää niin kuin tehdä se nollabudjetointi tai joku vastaava harjoitus sinne, miettiä, mitä me jätetään aidosti tekemättä. Että nyt on tehty ensimmäiset valinnat tällä vaalikaudella. Näyttää siltä, niin kuin mekin ollaan tuotu jo aiemmin esille, että tämä valintojen määrä ei riitä pitkässä juoksussa, eli meidän pitää tehdä lisää niitä poisvalintoja nimenomaan, että me jätetään asioita tekemättä ja valitaan joitakin jatkoja ja jotkut ei mene jatkoa. Että ei se sen kummasempi loppujen lopuksi ole. Ja sitten meidän tietysti pitää myös sillä tulopuolella, kun puhutaan verotuksesta, niin meidän pitää tietysti myös katsoa sen läpi, että kun meillähän on tämmöisiä niin kuin veroja, joiden tarkoitus on vähentää kuluttamista, kuten vaikka niin kuin liikenteeseen liittyvä verotus, jossa tietysti on tarkoituksena se, että meidän liikenne sähköistyy ja meidän ilmasto kiittää siitä. No sitten kun se vero ohjaa siihen oikeaan suuntaan, niin verotulothan myös tulee pienenemään siellä. Ja kun meidän verotulot pienenee ja samanaikaisesti meillä ehkä sillä menopuolella on samanlaista näkymää sinne niin kuin vähentyviin tehtäviin, niin tästähän tulee jälleen epäsuhta. Eli meidän pitää myös siellä veropuolella katsoa, että mitä vaihtoehtoisia toimia me tarvitaan, että se meidän veropohjat säilyy riittävää. Kuulostaa veronkorotukselta. Ei se välttämättä ole veronkorotus, se voi olla myös uusia verolajeja, mitä mietitään. Kuulostaa veronkorotukselta. Älä nyt vielä, älä olla korottamassa vielä mitään. Mutta juuri siis se on ihan fakta, että meillä aika monta miljardia häviää tuossa tulevina vuosina. Että kyllä mä näistä, se on loppujen lopuksi, ei tämä niin kuin ydinfysiikkaa ole. Että sitten meillä pitää tietysti olla se poliittinen tahtotila, että kyllä mä niin kuin toivoisin, että meidän yhteiskunnassa olisi se konsensus, että hei, mihin suuntaan meidän niin kuin julkista taloutta pitää viedä. Sitten ne keinot, valikoimat, ne vaihtelee sitten, mutta sitten kun tämän vaalikauden jälkeen tulee seuraavat vaalit ja lähdetään seuraavalle vaalikaudelle, niin uusikin hallitus olisi sitoutunut tämän julkisen talouden vahvistamiseen. On ne keinot sitten mitä tahansa, se on sitten poliittinen päätös. No näistä kulupuolesta vielä, niin niistä se 3 bullettia, että mitkä sun mielestä, miltä suunnalta me pystytään leikkaamaan tai tehostamaan
No, anna sellaisen armolauseen vielä, että tehostaminenhan ei ole leikkaamista, vaan se on sitä, että tehdään samaa paremmin, mutta vähemmällä. No kyllä tietysti niin kuin kun katsotaan sitä 88 miljardia ja katsotaan sitä hyvinvointialueita, siellä se 26 miljardia, paljon se sitten jatkossa onkaan, niin tietysti sinne meidän pitää niitä, kun se on niin iso kokonaisuus, meidän pitää niin kuin kiinnittää se katseemme, että miten sillä voidaan tehdä fiksumia asioita ja alueet itsekin kiinnittää siihen katseensa, että kyllä se on ehdottomasti semmoinen, sanotaan, että se kyllä niin kuin ratkaisee niin paljon tästä meidän niin kuin valtion budjetista, että mihin suuntaan tämä lähtee menemään, että sillä on niin kuin iso painoarvo. No sitten tietysti tullaan myös tähän meidän niin kuin ylipäätänsäkin meidän niin kuin järjestelmään. Meillä on kuntia täällä aika paljon Suomessa ja meillä on tietyt valtionosuuskäytänteet kuntien suuntaan. Vähän keppii sinne sitten. Lähdetään, niin kuin, no nythän sitä lähdetään tietysti niin kuin tämänkin hallitusohjelman perusteella niin kuin miettimään tätä kuntakokonaisuutta, niin se on totta kai semmoinen, että sitä kannattaa niin kuin tiiraa, että mitä siellä voidaan tehdä toisin, onko tämä rakenne niin kuin tämän tyyppinen kuin se on nyt, niin myös jatkossa, ja eipä ehkä on minun näin niin kuin henkilökohtainen ajatukseni, ja kyllä se sitten tullaan siihen niin kuin ylipäätänsäkin tähän hallinnon tekemiseen, että miten me pystytään sitten niin kuin myös tämän hallinnon tekemisen eteen valjastamaan uutta teknologiaa, että kyllä me vielä ollaan aika alkuvaiheessa tekoäly ja muiden niin kuin teknisten ratkaisujen osalta, eli kyllä meidän pitäisi nyt sitten aika pelottomasti pystyä katsomaan, että hei, että tarviiko meidän niin kuin sormin näpytellä näitä asioita vai löytyykö meille fiksumpia ratkaisuja, että kyllä mä itse uskon aika paljon tähän teknologiaan niin kuin tulevien vuosien aikana, ja se voi tuoda niin kuin sinne valtion budjettiin ja julkiseen talouteen säästöjä sekä hallinnon tekemiseen että myös tekemisen tapoihin, että siinä meillä varmasti on yksi semmoinen asia, mitä kannattaa potkiskella eteenpäin. Siinä vaan Helsingin kaupungin IT-hankkeet vaan luuttaa taas Hosianna, että ne on sellaisia, että jos ei niitä osaa, niin siinä niin kuin häntä heiluttaa koiraa. Ja sitten siinä pitää tietysti totta kai se on niin kuin tärkeää, että meillä on osaamista ja sitten myös se, että se oikeasti korvaa jotakin. Että se on niin kuin, ehkä meillä osin myös sitten niin kuin varsinkin tuolla keskushallinnossa, jos puhutaan tuolla ministeriöiden tasolla. Niin lisää, mutta mistä luovutaan? Niin, meillä on vähän semmoinen hankaluus, että no, miten me tunnistetaan se miten me investointi ja miten me rakennetaan se business case. Että me ollaan kyllä hyviä niin kuin hakemaan sitä rahaa ja perustelemaan, miksi me tarvitaan, mutta se, että sä rakennat sen business case, että se on investointi, se tuottaa meille jotakin hyvää, me tehdään jatkossa jotakin hieman toisin, että se tuo meille säästöjä, niin siinä meillä on vielä aika paljon niin kuin opeteltavaa. Tällaisella rahoitusalan jantterina, niin koulutuksen saaneena, tässähän se pointti on just se, että ihan minkä tahansa rahan menoerän, niin sä pystyt määrittämään investoinniksi, ja sitten siitä voidaan totta kai olla närkästyä siitä, että voiko ihmisen hyvinvoinnilla olla joku hinta ja näin, mutta kyllä se voidaan laskea auki. Ja kyllä sille jonkunnäköinen investointi ja tuotto pystytään laskemaan. Rahoitustiede on valtavan hieno tiede sinänsä. No, fyysikot ja matemaatikot ei ole sitä mieltä, että se on tiede, mutta kuitenkin. Ja sitä varmaan kannattaisi myöskin harrastaa, että saataisiin, että raha kohdistuisi mahdollisimman tehokkaasti myöskin tällaisessa keskusohjatussa ympäristössä. Kyllä, joo, se on niin kuin aika yksinkertainen juttu, mutta vielä ollaan matkalla. No, sitten lisäksi mä haluan heittää ne kannustimet. Joo, se osin liittyy niin kuin tähänkin, joo, kyllä. Joo, yes. Otetaan lopuksi vielä semmoinen tiukka kysymys. Oho. Päivittäin joudut siellä ministeriössä purra hampaat yhteen, katsoa sitä 10 miljardin pakkasella olevaa budjettia. Mutta miten henkilökohtaisessa elämässä? Vedät sä sielläkin aina kreditillä vai teet sä oman budjetin vähän niin kuin ylijäämäiseksi? Aika kova kysymys. Kyllä mä oon vähän semmoinen riskiottaja itse kaikkinensa, että ehkä niin kuin henkilökohtaisessa elämässä en ole mikään riskisijoittaja, mutta kyllä mulla on jonkun verran sitä velkaa tuolla ja velkavivulla tehdään asioita, että elämässä on niin kuin muutakin kuin työtä. Mutta on sijoituksia, tämän tyyppisiä sijoituksia, että se on eri asia vetää sitten niin kuin visavinkuen pahtaa menemään sille kroonisesti
alijäämäisesti. Joo, en mä semmoinen visavinguttaja ole, että taitaa kreditin puolelle mennä niin kuin tämmöiset suoratoistopalvelut ja muut vastaavat, ja se on sitten muutamia kymppiä kuukaudessa, mitä sieltä kustannuksia tulee, että kyllä se kohtuullisen hyvin on tuo arjen talous niin balanssissa. Tämä mentaliteetti, sen tuot nyt sinä valtion talouteen sitten, niin että se on muutama tämmöinen suoratoistopalvelu, ne saa ottaa lainalla, kaikki muut pitää saada rahoitettua tässä. Kyllä, ja jos lainaa otetaan, niin se pitää olla kannattavaa. Kyllä, juuri näin. Että se pitää tuottaa. Kyllä. Loistavaa. Hei, kiitoksia. Nyt oli pitkä, todella mielenkiintoinen keskustelu tulevan legendan Mika Niemelän kanssa. Ainoa mikä asia jäi oikeastaan auki, että mihin Mikan patsas sijoitetaan sitten, kun lopulta se tarvitaan. Ja kuinka pieni se on. Ja ratkaistaan tämäkin asia nyt sitten kysymyksenä, että ehdotuksia otetaan vastaan ja niitä saa laittaa tulemaan tunnetusti somekanavia myöten rahapodit.nuudet.fi tai faksilla tai savumerkit ja muut. Kaikki käy. Niin. Mä veikkaan kyllä henkilökohtaisesti, että Mannerheimin patsas viedään ainakin varastoon ja Mika saa siitä paikan, mutta katsotaan se sitten myöhemmin. Juuri näin. Kiitoksia. Ei muuta kuin uudet kujet ensi viikolla. Moi moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.